Mä oon ottanut vaan mun ideologikseen vaan paljastaa kaikki korruptio, kaikki vääryys. Se on se mun koko juttu, vaan paljastaa. Tervetuloa. Se ongelma on siinä, että ne, jotka on politiikassa, se on niiden koko elämä, ei niillä ole varaa, ne on pakko mielistellä. Se on pakko olla ammattipersenuoli, jos haluat olla hyvä poliitikko ja suosittu poliitikko. Se on fakta. Se on niin helppo identifoitua siihen eri politiikan sekteihin ja aatteisiin. Ja se on, niin kuin, siitä on tullut niin kuin kulttiuskontomainen juttu, varsinkin nykypäivänä. Tämä on tärkeä muistaa, luottamus ansaitaan. Sitä ei ansata oman edun tavoittelulla tai valehtelemalla tai millään tollaisella juttuilla. Ja sanoit just tismalleen tollaisiin puheessa. Sanotaan, että mun pitäisi lyödä veto omaisuudesta, ehkä hengestä, niin mä löysin itteen maan puolesta. Miksi? Mä en ota elämää vakavasti, enkä ota itteenikään vakavasti. Ja toi ei se ole niinku, salaliittossa, kenestä otaisi pidetä silleen salaliittona. Mä oon tuon noobisalaliitto. Trumpin vaimo on se prinsessa Diana oikeasti ja on vaikka... Ja sitten on vaikka Biden, Jim Carrey esittää Bidenia ja sitten on oikeasti. Ja sitten Anthony Bourdain on Epsteinin joku suku, näyttää samanlaisilta. Ja on paljon, on Alex Jones on Bill Hicks ja näitä, on kaikenlaisia. Sitten on nämä, mitä nämä Michelle Obama on oikeasti mies ja kaikkea muuta juttu. Siis näissä on tasoja. Hei, tervetuloa. Lähetäänkö liikkeelle siitä, sun tarina on aika mielenkiintoinen. Elämän tarina ja se, mitä kaikkea sä oot niin kuin tehnyt. Niin lähetäänkö siitä liikkeelle? Kuka sä olet? Ensinnäkin, jos lähtee miettimään, jokaisella ihmisellä on hyvä tarina. Ja elämä on yksi iso tarina. Ja eri tarinat kohtaa toisia tarinoita ja ne yhdistyy loppujen lopuksi isoksi tarinaksi. Ja kysymys on sitten siinä, että onko se sun tarina kuinka mielenkiintoinen? Mm. Ja esimerkiksi joku voi pitää mun tarinaa mielenkiintoisena. Mutta jos vaikka kuuntelis mun faijan tarinoita, se on ollut sodassa ja paennut ja kaikkea mitä siinä matkan aikana tullut ja kaikkea mitä se on nähnyt, tapahtunut ja sillä on niin valtavasti tarinoita ja sitten mä voin kuvitella vaikka sen isoisällä on ollut vielä enemmän tarinoita. Niin sitten kun vertaa vaikka tähän tarinaan, niin ihan eri skaalalla ja on ihan eri leveleitä eri tarinoissa. Mutta ehkä siitä, mistä mun tarina... Mä en tykkääkään, että mä en halua mitäänkään viisastella tai mitenkään mitään tollaista, yeah. Mutta mä niin paljon identifoidu itteeni ja mun tarinaa ja muuta, mutta puhutaan ehkä nyt Slim Millistä, että Slim Millin tarina alkoi siitä ja sen synty alkoi siitä, että lähti tekemään musiikkia ja tarkemmin sanottuna parodia rap-musiikkia. Ja siinä ohessa myös somekentän puolen juttuja. Ja ne kulki käsi kädekkäin. Ja se, miten se tarina lähti nopeasti isosti nousuun, on se, että pitää tehdä jotain uutta ja mullistavaa ja vähän räikeitä asioita. Niin se tuo paljon mielenkiintoa. Ja sulla pitää olla oma meininki. Ja jos joku ei usko siihen, että pitää olla oma meininki menestyäkseen, sanotaan vaikka somevihde räppialalla, niin katsokaa vaikka nyt näitä ihan parhaimpia, uusimpia, mitä nyt pari vuosia olleita artisteja, niin se niiden koko menestys on siinä, että niillä on oma meininki päällä. Että jos sulla ei ole sitä sun omaa meininkiä päällä, niin ihmisen kiinnostus lopahtaa siihen sun tarinaan. Oli sitten sulla sun artisti, yhdistässä sun artisti-egon tai artisti-roolin persoonan siihen tarinaan tai ei, niin sulla pitää olla kuitenkin joku oma meininki siinä sun tarinassa. Ja ihmiset haluaa olla osallisena jotenkin siinä meiningissä, joten se meininki on niinku se tärkeä juttu näissä asioissa. Ja sitä kautta sitten on auennut mulle erilaisia ovia ja sitten on käyttänyt niitä. Kissat tappeleet.
sitä kautta sitten on eksynyt tai päätynyt tai johdatuksella sitten eri asioihin. Sitten on podcast-ohjelmaa ja kaupunginvaltuustoa ja ylipäätänsä somejuttu. Mä tiedän, että meille ainakin sä varmaan ensimmäisen kerran tulit tutuksi just sen musiikin kautta. Miten sä päädyit siihen, sitä tekemään? Mikä siihen oli se ensimmäinen innoitus tai syy lähtee? Tietenkin kaikki lähtee ekana intohimosta ja rakkaudesta siihen asiaan, mitä haluaa tehdä. Ja myös halu tehdä jotain uutta. Ei ole mitään järkeä mun mielestä elää ilman, että yrittää ja pyrkii tehdä jotain uutta ja erilaista. Eihän maailma on pelkkää muuta, koko elämä on muutosta. Mikään ei ole pysyvää koko ajan, infinity, koko ajan. Lopu äärettömyyksiin asti koko ajan muuttuu. Kaikki menee koko ajan eteenpäin, koko ajan muuttuu. Mikä ei pysähdy, mikä ei jää. Ja tämä on tärkeä tiedostaa, että kaikki pitää ylistää sitä uudistusta. Mutta sitten tästä päästään sitten paljon muihinkin aiheisiin, että mikä on liikaa ja kuinka nopeasti ja muuta. Mutta mä huomasin, että kun katsoo aina maailman meininkiä ja sitten aina katsoo takaisin Suomen meininkiä, oli se sitten räppialalla, podcast-alalla muuta, niin huomaa aina, että Suomi on aina jäljessä kaikissa asioissa. Aina jäljessä on kaikissa asioissa. Mä muistan silloin 2016 aikoihin, niin oli hullu rapin uusi aalto tuolla Jenkeissä päin. Sieltä oli parodiarapit nousussa ja oli erilaiset taustabiitit, melodiat oli huipussa. Täällä Suomessa oli ihan vieläkin kaikki ihan vanha meininki. Ja jopa alan parhaimmat gettomassakin oli ihan jotain huonoja biittejä ja meininkiä. Taitava lyyrisesti, kaikki rappi teknisesti, se on niin kuin siellä GOAT-tasolla, mutta sitten ne biitit ei ollut mitään hyviä ja sitten se näkyi näyttökerroissakin ja muuta. Ja mä katsoin, miten kukaan artisti täällä Suomessa on hiffannut, että nyt pitäisi saada sitä jenkki-trappimeininkiä nyt enemmän tänne näin. Ja siitä mulla oli sitten hallussa näitä trappibiittejä ja mä olin niin kuin, jonkun pitäisi tehdä näihin jotain. Mutta kun ei ollut ketään, mä olin silleen, että mä itse teen, että se ei tässä ole mitään, että lähdetään duunaille. Ja intohimolla lähdin sitten duunaille ja siitä se lähti sitten kehittymään. Että pitää tuoda jotain uutta aina pöydälle. Miten sait niille sitten kuuntelua? Mä muistan, että jossain yläasteellakin niin sun biisit oli aika kovassa vedossa. Se oli, nykyään tietenkin paljon puhutaan siitä, kun kaikki artistit menee ympärissä ja kertoo, miten tekee jotain TikTok-kampanjoita tai yrittää luoda viraali-ilmiöitä, mutta kun mä muistan jotkut XDLSD-junat ja tämmöiset, jotka on ehkä mun elämän ensimmäisiä kosketuksia niin kuin viraali-ilmiöihin, etenkin Suomessa. Kuten sanoit, niin me tullaan tosi jälkijunossa. Joo, ja sama juttu myös podcast-kenessäkin tullaan ihan jälkijunassa, ja sekin niin kuin oltiin ihan eko, jotka toi sen sille isosti tänne. Ja se on sama, kaikessa se on ihan sama juttu, aina jälkijunassa, mutta palataanko tuohon asiaan, niin pitää olla myös fiksu. Se ei, pitää osata myös nähdä, miten ihmiset näkee ulkopuolisen silmin sun homman, meiningin. Ja se, miten mä sain ne ekat seuraa, että mulla ei ollut mitään kontakteja, mitään suhteita ja sä voit ottaa kaikissa asioissa, voit ottaa oikoreittejä. Sä voit nuolla jonkun henkilön persettä, sä voit vähän maksaa ja sä voit päästä niin kuin sillä tavalla aika nopeastikin nousuun. Ja moni käyttää sitä korttia, moni taas haluaa itse ansaita se, että tulee parempi fiilis ja haluaa haastaa myös itsensä. Että monille ei ole mitään tuollaista linkkiä, ne vaan sit yrittää parhaansa. Ja tässä mennään siihen, että se, miten mä sain mun ekat seuraajat biiseillä oli, että mä tiesin, että siihen aikaan oli isoja Facebookissa ja Discordissa oli tämmöisissä oli tyylisissä palveluissa, oli pelikommunit oli tosi isoja ryhmiä oli olemassa, yeah. Missä oli kymmeniä tuhansia ihmisiä, League of Legendsilla oli oma, CSllä oli oma, ja siitä mä päättelin, että parasta on tehdä biisejä, mitkä liittyy näihin peleihin. Ja sitten siitä lähti Finland Best Sako -biisit ja sitten CS Italy -biisit ja niinku niihin liittyvät jutut. Sillä tavalla mä sain, ne alkoi jakaa niitä niissä ryhmissä ja sitten se lähti sillä tavalla nousuun. Ja sitten toinen oli se, että suomalainen kulttuuri. Et siihen aikaan, nytköhän on helppo ulkomaalaisten artistien nousta ylös, mutta ei siihen. Ei 2016 ei kukaan suomalainen tuessa mitään ulkomaalaisia. Sitten oli tosi vaikea ulkomaalaisen artistina mitenkään nousta 2016 millään tavalla pinnalle. Niin siinäkin piti myös osata omalla tavalla mielistellä ja myös vähän niin kuin tuoda sitä suomalaista kulttuuria mukaan siihen niin juttuihin. Ja sitten sieltä ilmestyi sitten röllit ja tuplapotit ja tässä tommoset jutut. Niin niillä sai sen, koska alku on kaikissa asioissa vaikeassa. Sait sen alun hoidattu, homma lähtee rullaa siitä eteenpäin. Ja sitten pikkuhiljaa sitten tuhannesta mentiin 10 000. Ja sitten siinä vaiheessa, kun oli 10 000, niin sitten
oli helppo päästä sen 100 000 ja sitten sit oli vielä nopeampi päästä niin 1 000 000. Jep. Ja se on kuitenkin koko ajan, vaikka se tavallaan se, niin kuin sä kuvaat, niin se lumipallo kasvaa, niin se kuitenkin, se on koko ajan semmoinen tavallaan, se ilmiö on myös omalla tavallaan niin kuin elävä organismi, että sä ruokit sitä ja se kasvaa ja se vauhti joko kiihtyy tai sitten se laskee siinä oikein, siinä vaiheessa kun sä tavallaan ratsastat jonkinnäköisen viraaliuden aallolla, niin siinä ei ole mitään tasasta hetkeä, että nyt me tehdään tätä vaan ja tää eteen tälleen, vaan niin sä joko teet enemmän tai sitten sä lasket siellä huomiossa ja ihmiset unohtaa. Toi myös, mutta haluan vielä lisätä sen, että mitä mä oon huomannut tässä, kun on tehnyt tota ja vähän jättänyt sitä musajuttua ja tehnyt vähän muita juttuja, kattonut vähän taaksepäin, kattonut nykymeininkiä ja muuta, niin mä oon oppinut oikeasti se tärkeä juttu on se oma meininki. Koska sit kun sulla on se oma meininki, sieltä tulee ihmisiä, jotka tarjoaa sulle apua, palvelua ja haluaa tehdä sunkaan juttua ja seuraajat haluaa olla sunkaan jollain tavalla mukana osana siinä meiningissä ja sitten kaikki puhuu siitä. Se meininki on se, niin kuin se ydinjuttu oikeasti, se meininki. Totta kai voi olla poikkeus, sanotaan vaikka joku gettomassa, se on vaan niin lahjakas ja taitava, niin ei se tarvitse mitään meininkiä. Se voi vaikka 2 vuotta pitää taukoa ja tulla 1 biisi tehdä ja se menee top 1:ksi ja sitten se voi mennä eläkkeelle. se menee toimimaan erilainen, mutta yleisesti mä oon huomannut, että se tärkeä juttu on se oma meininki, koska sulla on se oma meininki, se sitten se lumipyöry lähtee oikeasti kasvamaan hullulla tavalla. Se oma meininki on se tärkeä juttu. Miten sä voit löytää sun oman meiningin sitten? Toi on hyvä kysymys. Se ei ole semmoinen, että se on jossain paperilla, että miten mä teen nyt oman meiningin. Totta kai sä oot jotain blueprintteja laittaa, mutta se vaan lähtee siitä intohimoenergiasta ja siitä, että sä haluat olla yhteydessä, sä haluat tarjota jotain ihmisille, kansoille ja se pitäisi, energia pitää tulla siitä, se intohimo ja se oma meininki, energia pitää niinku välittyä sieltä ruudun kautta kaikille muille seuraajille. Ja silläkin se, mikä mun siihen kasvuun, varsinkin siis niinku se oli vuosi, se oli oikeasti niin nopea siitä 10 000 000 se oli vuosi ja se Snapchat oli tosi tärkein roolissa mulla silloin, se oli niin kuin nykyajan TikTok, mutta sitten kun ei ollut TikTok, niin se auttoi hurjasti se Snapchat, se oli, mä pyörin vähän niin kuin omaa TikTokia siellä, muiden niin kuin juttuja, päivitin omia ja sekasin ja kaikki. Niin se somessa oleminen, oma meininki siellä somepuolella on tosi tärkeää, että siellä pitää olla semmoinen ihan oma meininki siellä somen puolella, että ihmiset puhuu ja seuraa ja on kiinnostunut, että mitä se seuraavaksi tekee, mikä seuraava biisi on, mikä se seuraava juttu on. Jos sä tylsä persona, sulla ei ole minkälaista omaa meininkiä, niin sit se vähän jää siihen, se on vaikeaa nousta silleen nopealla tahdilla. Sit sä joudut keksimään jotain muita keinoja. Ei ole yhtä tapaa päästä, mutta mä oon huomannut, että se helpoin tapa ja nopein tapa on se, että sulla on oma meininki. Siinä parodia-meiningissä niin tuli tietyllä tavalla sivutuotteen se, että sitä ei välttämättä otettu kovin tosissaan tai sille tai sulle naurettiin. Miltä se tuntui? Mä en ota elämää vakavasti, enkä ota itteenikään vakavasti. Ja kaikki on siitä kiinni, miten sen energian kääntää. Sanotaan vaikka maailman tunnetuimpia ja numerollisesti suosituimpia räppäriin kuuluu vaikka 6ix9ine. Kuinka paljon se saa vihaa, kuinka paljon sille myös naurettiin ja kuinka paljon, mitä se on auttanut sitä, se on osannut käyttää sitä. Mutta sitten on niitäkin artisteja Suomessa, mä nyt mainitsen nimiä, jotka niinku vaan suoraan estää, jos tulee jotain vihaa, kun mulla en mä halua mitään negatiivista juttua, ei tämä ole mun juttu, boom, tai sitten ottaa itteensä muuta, mutta siinä voi olla sitten ego mukana siinä, mutta ei pidä ottaa liian vakavasti oma juttu, aina otetaan palautteet vastaan, niinku oikeasti kriittisiä palautteita, mutta se on vaan semmoista nimittelyä, niin ei niitä kannata jättää, ei niitä kannata liikaa mennä niihin ja yrittää vastailla ja mennä mielen sisälle niiden kommenttien kanssa. Se ei ole mitään, se ei tuo mitään eikä anna mitään. Se on just se, mitä ne haluaa myös sitä huomioon. Ja siitähän tietää, että on menestynyt, kun on vihaa ja on se yleinen sanonta. Just näin. Ja siitäkin voi päätellä jotain sitten. En sitten parodiamusiikista nyt myöhemmin. Sä oot ehkä vieläkin tunnetumpi Leveli-podcastin kautta. Mikä on tavallaan Leveli-podcastin se ydin? Mitä te pyritte siitä tekemään ja miten sai alkunsa? Niin. No aina ihmiset olettaa, että kaikilla asioilla on motiivi ja muuta. Ja monilla asioillahan on motiivi ja tässäkin tapauksessa on myös motiiveja, mutta se ei ole pelkästään se. Mm. Että
miten se homma lähti, mitä olen monessa muussakin podcastissa maininnut, mutta jos pitäisi nyt sille kiteyttää, niin se homma lähti edelleen siitä, että musa-alassa sama juttu nähtiin, että Jenkessä on niin kuin nyt nousemassa tietty meininki, mitä Suomessa ei ole. Tuodaan se tänne. Yeah. Ja sama juttu oli podcast-skenen kanssa. Että siellä Jenkessä alkoi olla tulossa iso podcast-geimi, mutta Suomessa taas vähän jälkijunassa taas näissä asioissa. Ja sitten tuli tuo korona-aika, rajoitukset, kaikki musahommat jäi kaikilla, keikat kaikki jäi kaikilla pois ja muutenkin se vähän lyssähti se homma. Ja siinä vaiheessa oli, että hei, nyt tämä podcast-juttu olisi se, niin kuin se seuraava juttu. Ja halutaan tuoda sitä meininkiä tänne, että on paljon, paljon juttuja, mitä haluaisi tehdä ja visioita ja toteuttaa. Ja sitten törmättiin Junnuun tuolla Assuilla ja sitten saatiin tilat siltä ja kerrottiin pläänestä ja sitten pistettiin homma pystyyn. Ja alettiin sitten haastattelemaan ekana kaikki viihdealan, somealan puolen juttuja, mutta se homma meni sitten enemmän politiikan puolelle ja sitten siitä se on kehittynyt siihen, mitä se nyt tässä vuosien varrella on. Ja se on aina hyvä juttu, koska netissä kun sä teet jotain, niin se yleensä jää sinne. Niin siksi voi aina katsoa ihan alusta asti vaikka sieltä musiikkiurasta 2016, minkälainen meininki on ollut niissä hommissa ja sitten katsoa vaikka ekon jaksoja omasta ohjelmasta, minkälaista se on ollut, mikä kehitys on ollut ihmisenä sekä ohjelmakehityksenä on ollut verrattuna vaikka tähän nykyhetkeen. Ja se on aina hienoa nähdä, että on tämmöinen mahdollisuus, että voidaan aina palata ajasta taaksepäin ja katsoa se kehitys sekä omassa tuotannossaan ja ihmisenä myös. Ja se on oikeasti, se on tosi tärkeää. Ihmiset sanotaan, ne, jotka käyttää Facebookia, on käyttänyt nuoremmasta aikaa, ne tietää, kun tulee niitä vanhoja päivityksiä, muistutuspäivityksiä, että onko mä tehnyt ton päivityksen, että kuka toi Dumbo on ollut, että itse mä oon ollut, tiedätkö, nolo. Ja kaikilla on ollut toi, kun tulee niitä muistutuksia vanhoista päivityksistä, mutta se on se tapa, miten voi nähdä se oman kehityksen. Ihminen unohtaa aina, miten me kaikki kehitytään koko ajan. Jotkut ei välttämättä kehity, mä en tiedä, mutta kuitenkin ihmiset kehittyy koko ajan ja kehitys jatkaa kehittymistään ja elämästä on kyse kehittymisestä. Henkisesti, fyysisesti, kaikilla tavalla, elämäntavoilla, kaikilla ihmisenä, kaikilla tavalla. Sä sanoit, että teillä meni aiheet niin kuin poliittisiksi, niin miten sä itse identifioidut poliittisesti? Politiikka on, se on niin helppo identifioitua siihen eri politiikan sekteihin ja aatteisiin. Ja se on, niin kuin, siitä on tullut niin kuin kulttiuskontomainen juttu varsinkin nykypäivänä. Mm. Ja hetken aikaa jopa itsekin oli jo mennyt syventynyt jo niin kuin politiikka alkoi identifoitua eri puolueisiin ja järjestöihin ja aatteisiin. Pitää olla hyvin varovainen. Hyvin, hyvin varovainen on se, mitä mä oon oppinut. Tuosta politiikkapuolelta. Ja se on sellainen asia, että se herättää tunteita, se verenpaineita ja voi tulla riitoja omien läheistenkin kanssa tuollaisista asioista. Ja on moni, jotka välttää kokonaan sen ja sitten omalla tavalla ihmisellä saattaa mennä arvostus sellaisia, että mitä tämä välttelee tuollaista. Mutta sitten jotkut taas ymmärtää, että ne eivät halua niinku osallistua tuohon. Politiikka on niin mielipiteitä herättävä asia ja sen takia mä uskon, että kaikki poliittiset ohjelmat ja tuotannot, mihin liittyy politiikkaan, niin ne kiinnostaa just sen takia ihmisiä, koska se on tunteita herättävä asia. Ja ne on monimutkaisia asioita, ne ei ole mitään simppeliä juttuja. Se on sitä itse huomannut nyt vuosien varrella, että politiikka ei ole mikään simppeli juttu ja moni ei edes tiedä politiikasta mitään. Ja se on, politiikka jakaa myös ihmisiä tosi paljon, mikä on surullista. Jos ei olisi politiikka ollenkaan, me tultaisiin paljon paremmin kaikkien kanssa toimeen. Se on oikeasti. Politiikka liittyy siihen, että miten yhteiskuntaa pyöritetään. Se on totta. Niin, ja se me on, ollaan se yhteiskunta, jota siinä pyöritetään. Niin osana sitä yhteiskuntaa me pyöritetään. Se on myös tärkeä asia. Mutta tässäkin pitäisi keskustella enemmän itse politiikasta. Ei politiikan eri sekteistä tai aatteista, vaan itse politiikasta. Miten tärkeä se on yhteiskunnallisesti, millä muovataan koko yhteiskunnan kenttää ja toisten ihmisten. Se on niin mielenkiintoista, jos ihmisiä ei kiinnosta politiikkaa, vaikka se määrää niiden asioista. Ja sitten ne luulee, että ne on oma elämänsä herroja, vaikka se ei toimi niin. Mutta sitten taas meidän tässä, me ollaan enemmän salaliittopuolella, niin me taas katsotaan, että politiikkakin on vain yksi iso niin kuin esirippunäytelmä. Mutta fakta on se, mitä mä itse oppinut tuolla kuntavaltuustossa, on se, että kyllä niitä päätöksiä tehdään poliittisesti siellä politiikan kentällä. Että ainakin kuntatasolla se toimii niin ja sun pitää osata tehdä yhteistyötä eri ihmisten aatteiden kanssa. Ja se politiikka itse asiassa laajentaa eniten sun mieltä, kun sä oot siellä valtuustossa. Siellä voi olla ihan eri aatteinen ihminen, se tuo ihan eri perspektiivi esille. Joskus kattokaa vaan valtuustokokouksia, kattokaa teidän oman kaupungin valtuustokokouksia. Mä en ikinä kattonut niitä.
Niin. Ja joo, mä vasta seurasin sitä, kun mä itse pääsin sinne salille. Joo. Ja se on sama juttu suurimmalla osalla nuori, niitä ei kiinnosta, ne ei edes tiedä, mitä siellä tapahtuu. Mutta kattokaa vaan yksi, vaikka ne on kerran kuussa, kun ne on ne isoimmat valtuustokokoiset, kattokaa vaan siellä ja kattokaa, kun eri puolueiden edustajat väittelee tai keskustelee jostain asiasta. Niin te näette, miten tulee eri perspektiivejä. Ja mä mietin, että ikinä ei voisi toimia mikään yhden puolueen politiikka ikinä missään maailmassa. Koska sit jää niin paljon asioita huomioimatta ja huomaamatta, niin se on niin hienoa nähdä, että siellä on eri aatteisia ihmisiä, jotka tuovat eri perspektiivejä. Ja sitten lopulta se päätyy siihen, että siellä salissa on ihmisiä, joilla on eri aatteita, eri perspektiivejä, ja ne kertoo kaikki sen oman puolensa siellä. Ja sillä tavalla se luo paremman yhteiskunnan tänne Suomeen ja kaikkialle maailmassa, missä politiikka toimii laajasti. Tavoitteletko sä tää sun omalla toiminnalla poliittista vaikutusvaltaa? Mä uskon, että jokainen omalla tavalla hakee vaikutusvaltaa, mutta se syy sille, miksi ne hakee vaikutusvaltaa, on sitten oma asiansa. Ja moni voisi valehdella itselleen omaa vaikutusvaltaa, vaan että mä autan ihmisiä, mutta sitten kun katsoo, miten vääristynyt ajatustapa niillä on, ja loppujen lopuksi kyse ei ole ihan siitä, vaan ihan jostain muusta. Ja monella tavalla pitää olla varovainen. Kaikki, mihin liittyy vaikutusvalta ja valta, pitää olla varovainen, koska valta muuttaa ihmisiä, jos sulla on hyviä moraalikäsityksiä itsestäsi, ja et ole itse tietoinen itsestäsi, se korruptoi ja se voidaan nähdä ihan niin kuin maailman tasolla nyttenkin ja miten isosti se voi vaikuttaa päättäjiin ja ihmisiin. Ja toi on semmoinen asia, mikä pitäisi enemmän tuoda keskusteluaiheeksi, miten valta muuttaa ihmisiä ja miten toimia, ettei valta muuta sua, oli se raha tai vaikutusvalta. Ja se, miksi itse hakee sitä vaikutusvaltaa, on se, että haluaa kansan parasta, niinhän jokainen poliitikko sanoo, mutta se ei välttämättä mene niin, mutta jos sulla on voimakas aate ja usko siihen, että sä haluat oikeasti parantaa, auttaa maailmaa omalla tavalla, tuoda sun näkemykset esiin, mitkä vaikka pidetään, ei tuoda esille, niin ja sitten sulla on kansan tuki siihen, oli se sitten kuinka iso ryhmä tahansa ja mistä alalta tahansa, niin se on tärkeää, että saa sä vaikutusvalta, että sä voit muuttaa. Ilman vaikutusvalta sä et voi muuttaa mitään täällä. Mitä sä voit muuttaa täällä? Jos sä olet maailman paremmaksi paikassa, mitä sä teet ilman rahaa ja vaikutusvalta? Sä et pysty muuttaa yhtään mitään täällä. Et yleensä se on kyse siitä, kuinka paljon sä haluat muuttaa jotain, niin mä uskon, että sen verran sä pystyt hankkiin itsellesi vaikutusvaltaa ja muuttamaan asioita. Mitä sä haluat muuttaa? No pääsiäisesti mä haluan muuttaa itseni, koska silloin kun sä muutat itsesi paremmaksi, sä muutat automaattisesti koko maailman paremmaksi. Ihmiset haluaa tehdä päinvastoin, haluaa muuttaa maailman paremmaksi, mutta sitten ne ei tee sitä omaa sisäistä duunia. Ja kun on tehnyt sitä molempia, niin on huomannut oikeasti se tärkeämpi juttu on muuttaa itteensä, koska niin jos et sä muuta itseäsi paremmaksi, niin sä luulet, että sä muutat muita paremmaksi, mutta se ei loppujen lopuksi välttämättä ole niin. Et tärkein asia on, että sä muutat itseäsi paremmaksi, niin sitten automaattisesti sä muutat muitakin paremmaksi. Tähän väliin me voitaisiin varmaan antaa sulle yksi lahja. Niin meitsi ojentaa Arni spiikkaa. Joo, teepä se. Eli se on havukello. Havu on tämmöinen oululainen perheyritys. Suomalainen valmistaa puisia kelloja. Ja siinä taitaa olla havuvirta, joka on aika kaunista tuollaista mustaa puuta. Ei suomalaista, mutta esimerkiksi Harju on suomalaista koivua, muistaakseni. Bro, tämä on niin hienoa, mä en halua ottaa tätä pois täältä. Se on aika tiukas siellä, mutta kun se tarpeeksi vetää, niin sen saa pois sieltä. Mutta se on sellainen snadi oululainen perheyritys, joka tukee tällaista meidän vapaata journalismia, mikä on aika hieno juttu. Joo, mä katsoin toi alhajakso siinä, se ei uskonut, että se saa tämän omakseen. Saanko mä tämän oikeasti omakseen? Eikä tämä ole yksi kappale, mitä te aina jaatte. Tästä tulee oma salaliittoteoria. Kukaan vieressä ei ole koskaan saatu. Onko kellään vieraan nähtökelloa se jakson jälkeen? Hei, ja Havu on about, Havu-yritys on about yhtä vanha kuin meidän yritys on. Niin se on oikeasti meidän. Se on oikeasti meidän. Löytyykö siitä jotain vapamurrisymboleita vielä? Ei, mutta siis mä mietin vaan, että tämähän toimii mulle täydellisesti, koska kato tämä väri. Mä just mietin tota. Kato nyt, miten tämä mätsä. Mä en tiedä, kuinka paljon sä niin kuin katot tai pidät kelloja, mutta nyt sä voit siellä tietysti valtuustossa katsoa, että kuinka pitkään kestää vielä se istunta. Tämä on hyvä, se on parempi kuin kännykkä, koska se avaa niistä, alkaa houkuttaa kaikki muu. Tämä on hyvä. Toimiko tämä paristolla? Joo. Okei.
Mutta siis se, siellä on parista, joka on ladattu. Kyllä. Siinä on, okay. Se pitää vaan kääntää päälle, niin sitten se lähtee käyntiin siitä. Hienoa, kiitos. Ja tämä on itse asiassa mun ranteelle sopivan kokoinenkin. Siellä on myös, että pystyy muokkailla. Se on puuta myös se ranneke, mikä on tosi siistiä. Ai tämä on puuta? Joo, joo. Mitä hittoa, en mä sitä tajunnut. Ootko ennen nähnyt puusta tehtyä kelloa? Joo, joo. Ei, kiitos paljon. Tämä on kova lahja. Yes, harvoin saa. Kiitos. Ja kiitos. Noista saa koodilla HK15, havuwatches.com, puisia kelloja, puisia rusetteja, puisia korvakoruja. HK15 koodilla ja sitten tukee samalla tätä meidän pikkujuttua. Siinä sulle pieni lahja. Kiitokseksi siitä, että tulit mukaan. Kiitos. Kyllä. Miten sitten tuohon, miten itsensä paremmaksi muuttamiseen ja sen kautta muiden auttaminen, miten siihen liittyy sitten poliittinen vaikutusvalta? Kun sehän on hyvin suoraan sitä, että ollaan edustamassa niitä ihmisiä, jotka on sua äänestänyt ja tehdään päätöksiä heidän, ikään kuin heidän äänellään. Jos mä oon rehellisesti ollaan, on se kuuluisa sanonta, että politiikka ei toimi, kun ihmiset on liian tyhmiä. Yleisesti sanotaan, ihmiset on liian tyhmiä, että demokratia ei toimi sen takia. Ja mä olisin kyllä samaa mieltä, että oikeasti siis täällä Suomessa eläkeläisten äänistä taistellaan aika paljon, koska se on suurin osa äänestäjäkunnasta. Nuoret ei edes äänestä ja ne, jotka äänestä, on eläkeläisiä ja niitä mielistellään yli kaiken, että saadaan niiden ääniä. Ja en halua loukata enkä dissata ketään, mutta ne ei ole aina perillä ihan kaikista asioista. Niillä ei ole kaikki informaatio saatavilla, mitä ne tarvisi. Ne näkee tosi yksipuolista tietoa ja tosi rajallista tietoa ja hallittua tietoa. Ja sen perusteella ne päättää ihmisiä, jotka päättää meidän kaikkien asioista. Totta mä näen vähän ongelmallisena asiana. Kuntatasolla se on vähän helpompi nähdä, okay, että niin kuin miten eri päättäjät, miten eri muutokset on vaikuttanut omaan elämään suorasti ja sillä tavalla äänestää. Niin mä oon huomannut kuntatasolla, mä suosittelen edelleen vaikuttamaan äänestämällä kuntatasolla. Vaikka sielläkin virkamiehet päättää paljon asioista ja harvoin oikeasti valtuutetut saat saa siellä kaupungin johtoryhmässä pystyä vaikuttamaan asioihin, varsinkaan jostain pienpuolueesta, jos kun on vielä puoluekuria ja ryhmäkurit ja kaikenlaista muuta, niin sieltä on oikeasti vaikea saada mitään asioita läpi. Se on vähän omanlainen näytelmä, että esitetään, että pystyt saamaan paljon asioita läpi äänestämällä. Mutta kuntatasolla se pystyt kuitenkin eniten, ja mitä ylemmäksi mennään, sitä vähiten. Kun mennään vaikka kansanedustajaa, valintavaaleihin tai sitten EU, niin sitten vielä vähemmän siellä. Et siellä mitä, nyt siellä on saksalainen koomikko EU päässyt tuonne MEPiksi, niin sehän on paljastanut, että se tarvitsee vaan painaa, se saa 10 000 liksaa, se painaa vaan aamulla nappia, että se on paikalla. Ja sitten sen ei tarvitse enää tehdä mitään. Niin. Että siellä jengi, sä sanoit, siellä ne muut poliitikot, ne ammattipoliitikot, niin että painaa sitä aamulla sitä nappia, että ne on paikalla, sitten ne menee viereiseen halliin, missä lobataan. Se on lobbauskeskus, siellä on isot yritykset, ne menee sinne juttelemaan niiden kanssa. Ja ne sitten niin jää katsoa mitään kokouksia tai muuta. Että tuolla tavalla se niin toimii sitten siellä niin isommalla kentällä. Ja täällä on hyvin varovainen, mitä sanoa, mutta ei ihmiset, ei nuoretkaan, jos nuoret äänestää, niilläkin on rajallinen tietomäärä, ne ei ole vielä elänyt, ne ei ole tehnyt yritystä, ne ei tiedä miten homma. Sitten taas eläkeläisillä, ne ei ole kaiken tiedon varassa, ne ei tiedä kaikki uusimpi juttu, varsinkin nyt kun kehitys toimii nyt tällä nopeudella, mitä on ihan eläkeläiset ihan hukassa. Että me tiedä mikä tekoäly, mitä bitcoin toimii, mitä mikään toimii ja me ollaan uudistuneessa maailmassa. Niin se, että tämmöiset nuoret ja vanhat päättämässä niin kuin ihmisiä, jotka on päättämässä koko tästä yhteiskunnasta, niin se voi olla jopa vaarallistakin. Ja musta tuntuu, että tämmöiset NS-elitistit, ne tietää tämän asian ja siksi ne ajattelee, että koska me ollaan älykkäitä, me ollaan viisaita, niin me päätetään näiden puolesta oikeasti, että annetaan niille kuvitelma, että ne oikeasti päättää asioista. Tai sitten annetaan, että ne voi vähäsen päättää, mutta loppujen lopuksi ne isot päätökset, me tehdään ne sitten tuolla esiriippujen alla ja lobbaamalla ja omalla tavalla sitten. Että tämä on se, mitä mun johtopäätös on oman kokemuksen perusteella ollut. Ajatteletko sitten samalla tavalla, kun säkin sanoit, että sä oot osittain sitä mieltä, että ihmiset on liian tyhmiä, että demokratia voisi toimia. Niin kuin jos sä ajattelet, että ihmiset on liian tyhmiä, että demokratia voisi toimia edes osittain, mutta sä oot silti ehdolla vaaleissa, niin ajattelet sä samalla tavalla, että sä oot siellä fiksumpana tekemässä päätöksiä vai onko se jonkinnäköisenä protestina ehdolla? Enemmän protestina ehdolla. Siis mä sanon sulle, en mä tiedä yhtään, miten poliitikkohomma toimii, kun mä menin tuonne niin valtuustoehdokkaaksi. Joo. Ja se siinä just on, että
kun on itse kokenut se, mennyt sinne ja katsonut, miten se homma toimii, niin on tullut paljon yllätyksiä ja paljon oppinutkin asioita siitä, että miten tämä koko politiikka toimii. Ja sitten se ihmiset, nuoret tulee, ne ei tiedä politiikasta mitään. Mä en tiedä, mitä koulussa nykyään opetetaan, mutta ne ei tiedä, mikä on kaupunginvaltuusto, ne ei tiedä, mikä on kaupunginvaltuutettu. Ja niin kuin yli kaksikymppiset tulee, että ne ei tiedä. Siinä ei tiedä, miten nyt mä tein joku läppä, kun nyt on presidenttivaalit. Yeah. Niin joku on laittanut sen numero 33 ja Slim Mill. Ja sitten mä laitan tämän Slim Mill presidentiksi. Jengi sanoo, mitä voiko sun äänestä? Ootko sä ehdo? Paljon sulla ääni? Mä sanoin, bro. Miten siellä pitää laittaa ehdokka? No miten pääsee ehdokkaan? Mä sanoin, että täällä on joko kansanedustaja puolueessa, joka valitsee sitä kautta, että pitää kerää 20 000 kannattaa. Miten voi kerää kannattaa? Ne ei tiedä yhtään mitään. Niin, tämä on vähän huolestuva. Täällä niin, periaatteessa on oikeasti yli puolet varmaan ihmisiä, jotka ei oikeasti tiedä puoliakaan siitä, miten politiikka toimii. Mm. Ja ne on äänestämässä. Niin tämä on vähän se, että mä en tiedä, mikä tähän toimii. Voisiko se olla, että pitäisi olla jonkinlainen vaatimus, että pitää olla tietty tuloraja, että sä voit äänestää, mutta sitten mennään tosi niin kuin syrjintään ja yksinoikeus, vaan pitäisi olla diktaattorimainen homma. Mä en tiedä, mikä toimii. Mä uskon, että tämä on se systeemi, mikä ollaan koettu, että tämä on se toimivin systeemi, niin mennään tällä nyt eteenpäin. Mutta mun mielestä tämä on semmoinen asia, että tässä pitäisi oikeasti keskustella enemmän ja avoimmin tästä asiasta. Eikä mullakaan ratkaisu tähän asiaan. Mä en ole mikään superfiksu, älykäs huippupoliitikko, että mä voisin niin kuin kertoa muun mielestä. Mä kerron vaan rehellisesti, mikä homma on. Ja mä oon huomannut vaan, että se korruptio jyllää niin paljon tuolla politiikan kentällä. Ja jopa niin kuin kaupungin tasolla, kaupungin politiikan tasolla niin paljon, että mä oon ottanut vaan mun ideologikseen vaan paljastaa kaikki korruptio, kaikki vääryys. Se on se mun koko juttu, vaan paljastaa. Mä tuon vaan, koska mitä mä tuun sanoa, joo, mä sain muutettu, neljä vuotta mä taistin, mä sain yhden jutun muutettu, mikä sitten seuraavalla kaudella voidaan ottaa pois ja joku paskoa sen päälle. Vaan mieluummin mä sanoin, että hei, tää tyyppi on tuo virkahenkilö tuolla, joka on ollut, pitäisi olla jo eläkkeellä 20 vuotta sitten, on vieläkin tuolla noin. Ja kirjoit sen nimen Googleen, ja sieltä tulee vaan korruptio-uutisia siihen liittyen. Ja sä katsot, että toi tyyppi pitäisi oikein saada pois, että mitään asioita saadaan edistetty yhtään enempää. Mutta ei kukaan sano tollaista. Koska se ongelma on siinä, että ne, jotka on politiikassa, niin se on niiden koko elämä, ei niillä ole varaa, ne on pakko mielistellä. Se pitää olla, mitä parempi perseen nuolia saat, anteeksi, niin sitä paremmin sä menestyt tuolla politiikan. Se on pakko olla ammatti perseen nuolia, jos sä haluat olla hyvä poliitikko ja suosittu poliitikko. Se on fakta. Mm. Jos joku on mun mielestä mä oon väärässä, niin todista se mulle. Se on vaatii, sun pitää nuolla sitä puolueen johdon persettä, jos pitää nuolla, siellä mennään kukaan ylemmäksi kaikkien persettä, että saa niinku mitään vaikutusvaltaa aikaiseksi. Sitten sä oot halua menettää sitä paikkaa mitenkään, koska se on sun koko sun elanto, sun koko, siitä, missä sun koko identiteetti on siinä. Kaikki on siinä, sun kunnia, sä oot tää poliitikko. Sä teet ihan valmis, mitä teivät, sä voit säilyttää sun asema. Koska mitä sä teet sen jälkeen, kun sä putot sieltä? Sä oot tottunut siihen palkkatasoon, sä oot tottunut siihen hommaan, siihen vaikutusvaltaan. Että sä enää tiedä, mitä sä tehdä sen jälkeen. Ja nytkin se sopeutumisrahakin on vähän alkanut olla vähän vaisumpi ja vähemmän ja muuta, niin se voi vielä vaikuttaa enemmän vielä siihen hommaan. En siis tue sitä ollenkaan muutenkaan. Mutta kuitenkin nämä kaikki vaikuttaa siihen, että onko ne poliitikot rehellisiä vai ei. Ja kuinka paljon on kontrolloitavissa, hallittavissa. Mulla ei mitään menetettävää. Mä pääsin sinne, mulla on muita juttuja, mutta sen takia pystyn vapaasti niin kuin kertoa näitä niin kuin korruptio ja kertoa. Ja ihmiset pelkää paljon oman maineensa menettämistä ja se voi tehdä kunnianloukkaus. Se on pelote se kunnianloukkaus juttu, että kukaan ei paljasta kenestäkään mitään korruptiojuttua. Mä sanon, moi paskat siitä, antaa tulla ensimmäinen, joka tulee, antaa tulla. Ja mä oon niin monta, 3 vuoden ajan, koko ajan kaikki paljastanut, kaikki korruptio, ihan kaikissa eri tasoissa. Ja ei ole tullut mitään. Et pitää olla rohkea ja pitää, niin kuin, pitää osata myös niin kuin taistella vastaan ja niin kuin näyttää, että ei ole mitään kuninkaita tuolla koskemattomia. Et kyllä jengi niin kuin tietää. Ja mua ehkä sekin ärsyttää, että okei, perussuomalaiset, että siellä on tosi hyviä kansanedustajia. Niin kuin, jos jossain mulla on toivo, niin se on perussuomalaisissa. Mä en tiedä, mä katsoin sitä Jussi Halla-ahon haastattelu vähän aikaa, mutta katso se vielä kokonaan. Joo, mutta se on varmaan mielenkiintoista haastatella eri alan tyyppejä ja presidenttiehdokkaita. Mutta siellä ainoa puolue valtuustossa, jotka edes tuo sen korruptio esille, on perussuomalaiset. Ja sielläkin viime valtuustokokous, se oli Tuukka Saimen perussuomalaisista Vantaan kaupungin valtuutettu. Se käytti sana korruptio, että täällä Vantaassa kysyi korruptioon, niin se puhemies huomautti, että täällä ei käytetä korruptiosanaa. Oikeasti. Niin mitä hittoa. Mutta sekin, että siellä perussuomalaisissakin, silloin kun pääsin perussuomalaisten listolta
valittiin valtuustoksi. Mm. Niin siellä on toi Vantaan oma perussuomalaisten yhdistys. Niin siellä oli puheenjohtajana Tomi Silen, mikä se, oliko se nimi? Mä muistan kuitenkin, joku Tomi joku. Mutta sehän oli ihan korruptoitunut kaveri. Ja kukaan persoon ei uskaltanut sanoa mitään, koska puolue korjaa erotetaan ja muuta. Mutta hän erotettiin siinä heti, kun mä paljastin sen Tomi Salinin metkut siellä perussuomalaisissa. Mitä tarkoittaa niin kuin tästä on tässä korruptoitunut? Onko se jotain suhmurointia vai esimerkiksi nyt tämän Tomin tapauksessa? Korruptio meinaa sitä, että sä et hoida asioita sillä tavalla, miten ne kuuluisi hoitaa virallisesti. Mm. Kaikki, mikä on epävirallista, on omasta näkökulmasta korruptiota. Mm. Et jos et sä hoida jotain virallista kautta, yrität salata jotain tai yrität pönkittää omaa valta-asemaa muiden kustannuksella epävirallisella tavoilla, se on korruptiota. Ja totta kai mä tiedän, jos kertoo korruptiosanakirja, sieltä voi tulla ehkä joku vähän parempi käsite siihen, mutta yleisesti se on se mun käsitys, mitä mä oon huomannut. Ja ihmisen pitäisi enemmän puhua siitä korruptiosta, koska korruptio on se ydinongelma. Ei se ole mikään toi puole tai tää puole, tai se on se korruptio yleisesti. Ja sekään ei auta, että otetaan joku korruptoitunut päättäjä vaikka pois, koska sieltä tulee toinen. Siihen pitää olla omanlainen valvonta ja puuttuminen jatkuva, että se loppuu se homma. Toi on se asia, mikä pitäisi. Ja yksi juttu on avoimuus. Että muistatteko sen, mä muistan silloin, kun oli Juha Sipilä, se tyyppi tönäs. Löi Juha Sipilä. Sitten oli hirveät uutisartikkelit silloin. Sitten se kansliamies siellä eduskunnassa talossa paljasti, se toi sen videon julki, missä näkyy, että se voi vähän töytä sitä. Ei se lyönyt eikä mitään. Se erotettiin heti sitten sen jälkeen. Tuollaiset tapa, missä myös pimitetään selvästi asioita, niin toikin on korruptiota myös. Mm. Mitä sä oot kokenut politiikassa nyt olleena, että miten sit nämä ihmiset, joista sä puhut, niin on kohdellut sua ja ottanut, kun sä sanoit, että sä pelotat niitä, niin millaista kohtelua sä oot saanut? Oikein mä sanon tähän alkuun, pakko sanoa, mä menin vähän ehkä väärällä jalalla sinne eduskuntaan, mutta niinku oikealla aatteella mä menin sinne sotaa varten. Mä kävelin sinne, että nyt mä tuun sotimaan tänne, tiedätkö, mä tuun, tiedätkö, kaikki te olette, tiedätkö. Meni ihan niin kuin semmoisen, sen takia pitää olla varovainen, koska viha sokeuttaa, tiedätkö, ihmistä. Mm-hmm. Niin mä menin sinne kuin sotimaan ja mä olin silleen, joo, mä täällä hylkiö, mua ei kiinnosta, että let's go, että tykitetään vaan ja sitten näytetään kaikille, mutta nyt mä oon pikkuhiljaa, tässä on vuosia mennyt ja sitten kun oli toi Ylenkin se dokkari, tämä on totuuteen, niin se oli hyvä, kun mä näin periaatteessa siitä niin kuin ulkopuolisen perspektiivistä se mun oma maailman siinä, niin mä tajusin, että oikein pitää aika vähän niin kuin, ota ihan iisisti, että Suomi on rauhallinen maa, täällä on tässä ystävällistä väkeä ja sydämiä ja kaikki on kuitenkin, aattelee parasta ja ei ihmiset tiedä kaikkea, ei voi olla vihaisia kaikille ja nyt mä oon oppinut vähän tekemään enemmän yhteistyötä ja yrittää ymmärtää ihmisiä ja nähdä ne hyvät puolet ja sitten sitä vihaa pitää osaa käyttää oikein, sä oot olla koko ajan vihainen ja koko ajan olla sodassa, vaan ne tietyt hetket, sanotaan vaikka, mä kuulin niistä lapsen kouluruokajutuista, mitä skeidaa siellä, mitä niinku myrkytysoireita siellä yhdessäkin, oliko se Mikkelissä vai koulussa oli niitä myrkytysoireita, joo. Ja pari kuukautta ennen sitä jo mä varoitin, että niinku täälläkin Vantaalla myrkytetään lapsia, ja sitten jengi, se yksi valtuutettu naura siitä, mutta se tuli pahoittelemaan myöhemmin siitä, että se ei tarkoittanut sitä sillä tavalla muuta, kun mä sitten paljastin sen puheenaihe podcasti siitä. Mutta mä tiesin jo, että mitä tulee tapahtumaan. Tuollaisessa tilanteessa mä niinku suutuin, mä pidin vihaisen puheen, mutta se oli hyvällä asialla ja niinku oikeasti mä niinku melkein hakkasin tätä pöytää. Tuollaisessa niinku puheessa sä voit käyttää sitä vihaisuutta ja sitä juttua, mutta muuten on niinku ystävällinen kaikille. Sitten mun faijakin tuli sanoa, että silloin alkuaikoina, että bro, et sä tiedät, että tuolla eduskunnassakin ne esittää, että ne on niinku tosi vihaisia toisilleen ja ne on niinku ihan niinku sotia toistensakaan, mutta sitten ne menee sinne kahvioon ja sinne on niinku ystäviä, ne juttelee ja se on niinku omalainen niinku näytelmä. Se on, mä sanon, että just toi on se vikana tässä koko asiassa, ei voi mennä noin, että olla uskollinen sun aatteelle ja niinku näyttää niille. Mutta mä tajusin, että ei, kyllä niinku, sekä että tasapaino. Ei liikaa mielistellä olla ihan parhaimpia kaveria, mutta silleen niin kuin kuitenkin, että voidaan olla ihan niin kuin ihminen ihmisen kanssa. Ja sitten siellä salissa sä tuot sun omat näkemykset rohkeasti esille ja vääryydet esille. Onko politiikka
teatteria? Onhan siis suurimmassa osaksi, ehkä 50-50, sanotaan näin, että moni pitää, mäkin pidän semmoisia teatteriaalisia puheita, mutta se omalla tavalla kuuluu siihen. Et jos sä katsot, että karismaattisimmat ja suosituimmat poliitikot, ne on semmoisia, jotka tuo vähän sitä, sitä omaa näytelmää, retoriikkaa mukaan ja tietenkin Saksassa oli ehkä tunnetuin niistä ja se oli vähän ehkä liikaa sitten. Mutta siis mä meinaan vaan sitä, että se on se selvästi toimii. Se on niinku voimakasta se, että et tuodaan se omalla tavalla se niinku näytelmä esille. Ja näytelmä on poliittikko, se on teatteria, mutta se on teatteria, missä on vaikutusvalta oikeasti. Että siinä niinku se ei ole sitä, että sä esität jotain ja sitten mitään ei tapahdu, vaan sä esität ja asioita tapahtuu. Toinen, mitä pitää ymmärtää, on myös se, että kärkipoliitikot, katsotaan nyt vaikka noita presidenttiehdokkaita, niin ne on pitänyt saman puheen samalla sisällöllä käytännössä, niin etenkin noista kärkiehdokkaista, niin varmaan 1000 kertaa nyt tämän kampanjan aikana, niin et sä voi olettaa, että ne pystyy 1000 kertaa olemaan autenttisesti tuntemaan sen niistä aiheista, mistä ne puhuu. Ihan sama kuinka tärkeitä aiheita ne olisi, kuinka paljon Ukrainan sota vaikka meitä koskettaa, niin kun sä puhut 1000 kerran sen saman sisällön, niin ei voi olettaa, että se ihminen pystyisi sanomaan sen jotenkin autenttisesti. Niin sitten, että se ei jotenkin alimyy sitä, niin se on ihan hyväkin, että on käytössä retoriikakeinoja. Että ne ihmiset, jotka kuuntelee, niille ei voi tulla sellainen olo, että tämä poliitikko ei usko tuohon aiheeseen, koska varmastikin saattaa uskoa, mutta juurikin kun sä toistat sitä samaa asiaa vaan uudestaan ja uudestaan, niin se alkaa käydä varmaan vähän tylsäksi jopa. Toi on totta. Ja ehkä mitä voisit lisätä tuohon vielä, on se, että politiikka on myös viihdettä monelle ihmiselle. Ne vaan tykkää seurata politiikkaa millään tavalla kuulumatta tai liittymättä siihen. On tullut suosioon niin erittäin poliittiset hahmot. Ja sitten voidaan just puhua siitä näyttelemisestä, että niin näytelläänkö siinä jotain tiettyä poliittista hahmoa vai onko vaikka Stubb samanlainen Stubb kameran ulkopuolella? Onko Jussi samanlainen kameran ulko? Onko Jallis samanlainen? Moni on. Mutta tuntuu, että Jussi on. Joo. Mäkin olen samaa mieltä. En pysty kuvitella sitä etenkään muulla tavalla. Mutta sitten ihmiset pystyy nähdä, että kuka on autenttinen, kuka ei. Ja kuka tekee, ja varsinkin Jenkeistä sen huomaa vielä paremmin, mutta pystyy päätellä asioita, jos osaa lukea ihmisiä ja katsoa, että minkälainen se hahmo, minkä se esittää, koska poliitikat on taitavia tuossa jutussa. Ja jotkuthan käy kurssejakin ja kaikkea, kallissakin kursseissa, missä opetellaan, miten niin kuin esittäytyy ja miten puhua ja miten artikuloida ja muuta. Ja Marinohan oli taitava siinä, jos katsoo. Mutta noi kaikki on tärkeitä asioita, ne vaikuttaa ihmisiin. Ja osittain se on myös ongelmakin, koska jos sä oot hyvä antamaan hyvän ulkokuoren itsestäsi, mutta sä oot jotain ihan muuta sieltä sisältä, niin ihmisten on vaikea havaita, että ootko sä oikeasti sitä mieltä, mitä sä kerrot. Ootko sä autenttinen vai ei? Vai puhut sä vaan paskaa, että sä pääset jatkaa sun valta-asemassa? Kuka on susta Suomen epäautenttisen poliitikko? Niin kuin nytteen vai yleisesti nytte. Kaikki? Nyt epäautenttisin poliitikko. Stubb on kyllä siellä nyt tällä hetkellä, se on aika mulla niin kuin kärjessä ja Marin ehkä tietenkin myös kaikki. Siis niitä on niin moni, en mä vaan ottaa ketään ykköseksi tuossa jutussa ja se on vaikea myös, kun niitä on niin paljon. Ei mulla tullut nyt heti kaikkea mieleen, mutta niitä on paljon. Enkä mä halua trässää ketään ihmisiä nimeltä tai muuta, mutta se Stubbin olemus, se ei ole vaan minä. Kysyt kenellä tahansa muilta, niin ne on kanssa aika samaa mieltä siitä. Kun puhutaan tämmöisestä, säkin sanot, että nyt niinku toisella niinku kunnallisella tasolla tai kaupungin tasolla sä näet, että
jos mä ymmärsin oikein, niin säkin ehkä ajattelin, että se saattaa olla vaan esirippua. Mutta nyt siellä kaupungintasolla, kun sä oot itse siellä päättämässä asioista, niin sä näet, että kyllä siellä jotain päätöksiä niin kuin ainakin tehdään. Että kyllä siellä niin kuin politiikalla ja äänestämisellä tämmöisellä on jotain vaikutusta. Mutta sitten laajemmin puhutaan, vaikka me tykätään Arnin kanssa erittäin paljon myös erilaisista salaliittoteorioista, niin mitä ajatuksia, sen pienen verran, kun me ollaan kumpikin jotain sisältöjä katsottu, jotenkin ne biiseliä paljon niin levelipodcastia, niin siellä tosi usein otsikossa tai sitten siellä thumbnailissa puhutaan joko World Economic Forumista tai Davosista, jotka on näitä yleisiä tavallaan käsitteitä, että tapahtuuko vaikka World Economic Forumissa kaikki meidän päätökset ja ohjaako meitä Great Reset agenda yms, niin mitä ajatuksia sulla on näistä? Onko se kehittynyt nyt sen aikana, kun sä oot enemmän aktivoitunut myös itse poliittisesti? Tarkoitatko sinun kysymyksellä, että minkälainen vaikutusvalta noilla järjestöillä on? Vai mikä niin, mitä sä ajattelet niistä? Uskotko sä esimerkiksi, että me suuri osa, niin kuin, että suomalaiset ei, tietenkin puhutaan vaikka Euroopan parlamentista, niin on selkeää, että suomalaiset ei tee kaikkia päätöksiä, jotka koskee suomalaisia. Mutta nähdäänkö me, että tehdäänkö vaikka esimerkiksi World Economic Forumissa tai tehdäänkö Davosissa tällaisia ison linjan päätöksiä, jotka ohjaa meidän kaikkea elämää? Älkää unohtako rahaa. Raha on se vaikutusvalta, raha ohjaa kaikkea. Ja se iso raha liikkuu just noissa järjestöissä, missä sä äsken puhuit. Ja ne vaikutusvaltaiset ihmiset liikkuu just noissa järjestöissä, missä puhuit. Isoimmat yritysten johtajat, omistajat, ne on siellä järjestöissä, missä puhuit. Nuorimmat poliittiset vaikuttajat, ne on kytköksissä ja järjestöissä, mistä sä puhuit. Sitten sä katot, kuuntelet ja otat selvää, mistä ne puhuu ja mitä niiden agendat on. Ja jotkut jutut voi kuulostaa kauniilta, mutta sitten pitää vähän katsoa, että niinku, onko siinä taustalla jotain muuta. Ja sitten katsoa vähän niiden omia kytköksiä ja katsoa vähän niiden omia tekemisiä, että vastaako se, onko se linjassa niiden sanomien kanssa, mistä ne puhuu. Ja katsoa, että niinku, onko nämä kaikki jutut, mitä nämä haluaa meille, onko se tuoksi hyviä asioita elintasoa, terveyteen vai toistepäin. Että tämäkin, onko tämä enemmän tyrannimaista touhua vai onko tämä meidän vapauden puolesta olevia juttuja. Onko nämä tuloluokan eron laajentamista vai jotain muuta, mä en tiedä. Mutta se ongelma on siitä, että ei missään tavallinen talliainen pääse hirveästi, ei ole aikaa tai ei ole tietoa, mistä lähteestä seurata näitä Vevin ja muiden Davos-kokouksien pitämiä puheita ja agendoja sen enempää tutkia ja tietää, mitä mieltä niistä olisi ja miten paljon se vaikuttaa jo koko maailmaan. Niin nämä on niitä asioita, mitkä pitäisi tuoda vähän enemmän tietoa ja se on se, mitä me yritetään tehdä. Leveli on vasta media. Tärkein juttu on vaan se, että me tuodaan kaikkea, mitä valtamediassa ei ole. Me ollaan niin kuin se vastapuoli sille informaatiolle. Se on se agenda. Siitä meidät tunnetaan ja se on se, mitä ihmiset haluaa. Jos me vaihdetaan linjaa, niin sitten tulee kritiikkiä ja sitten jengi sanoo, ei menkää takaisin siihen vastamediahommaan. Ja ei ole helppo olla vastamediaa. Niin sekin jo kertoo jotain. Paljon sä tiedät vastamedioita? Mitä Ilja Janiskilille kävi? Mitä MV-lehden perustajalle kävi? Siitäkin on omia salaliittoja, mä en tiedä. Mutta siinä oli hirveä ajojahti silloin, mä muistan vielä, kun se perustettiin ja sai hullua hypetystä se homma. Ja muutenkin aina vastamediat vastaan, hirveät ajojahdit aina, mutta tilanne on pikkuhiljaa kääntymässä. Tilanne on kääntymässä. Oletteko te kokenut jonkinnäköistä tämmöistä ajojahdin omasta vastarintaa vastamediana? Meidän mainetta on yritetty kyllä. Mitä termi voisi käyttää? Liata, joo. Mutta ei ne sellaiset oikein meihin uppoa. Eikä me en halua olla ylimielinen mitään, mutta sanotaan näin, että
me osataan hommamme pitää vastamedia pystyssä. Et silloin rajoitusaikanahan informaatiohan rajattiin aika paljon. Ja sekin tuli just näiden järjestöjen kautta toimesta, mistä sä puhuit, ne rajoitukset ja muuta. Ja siellä uusinhan Davos-kokous, mikä pidettiin ihan tässä päiviä sitten. Siellä puhuttiin, miten me saadaan luottamus takaisin. Sitten siellä menee reporterit kysyy, et kysymyksiä, ne ei vastaa mitä sanoo, tälleenkö tähän haluttajan luottamuksen takaisin. Ettei vastaa mihinkään kysymyksiin. Oli sitten rajoituksista, aiheutuneista jutusta tai ihan muusta jutuista. Yksityiskoneesta, millä lennetään sille ja puhutaan ilmastonmuutoksesta muuta tai mitään muutakaan tuollaista. Niin sitä miettii. Sitä on hyvä miettiä. Mitä sä sit ajattelet, kun sä mietit, niin mitä sä ajattelet, jos puhutaan vaikka niin kuin Davos-kokousta tai tämmöisistä, kun siellä on vaikutusvaltaisia ihmisiä, niin onko ne sitten, jos ne ajaa sellaista muutosta, mistä sä et välttämättä pidä, niin onko ne niin kuin, haluaako ne valtaa muista ihmistä, onko ne jotenkin pahoja, onko ne lähtökohtaisesti hyviä ihmisiä, jotka haluaa hyviä asioita, onko ne rahan ja vallan korruptoimia, mitä sä ajattelet? No olitko tyytyväinen parin vuoden takaisin koronarajoituksiin ja passeihin ja lähes pakkorokotuksiin, painostusrokotuksiin? Niin. Ne oli ne, jotka puski niitä eikä pahoitellut yhtään mitään eikä vastaa mihinkään niihin liittyviin kysymyksiin ylikuolleisuudesta tai muustakaan maskisuosituksien väärinolosta tai piikkien lupauksien väärinolosta, ei mitään. Homma kun ei olisi tapahtunut mitään ja ne miettii jo nyt, siellä puhutaan jo jostain X-taudista, mikä on 100% tapporatio. Ja miksei tuommoisia tehtailla missään tehtaissa, niin mä en tiedä. Tai Wuhan laboratoriosta, ihan mistä, ei tarvitse kuin oikeasti yksi päivä uhrata ja vähän tutkia. Kattokaa vaikka muutama levelijakso, niin sieltä saatte niinku lähteitä, mistä voi katsoa vastamedian uutisia. Ja sitten ehkä omi johtopäätöksiä, onko tämä tämmöinen oikeasti järjestö, mikä haluaa ihmisille hyvää vai ei. Kun se ongelma on siinä, että Suomessa ihmiset on liian hyväuskoisia, eikä koulussa opeteta skeptisyyttä, ja sen takia täällä huijataan eniten ihmisiä kaikilla huijauksilla, varsinkin vanhuksia. Ja just nämä vanhukset on ne, jotka eniten joutuu huijatuksi täällä Suomessa, ja mä lasken huijauksessa myös kaikenlaisia puhelinmarkkinointijuttuja, kaikenlaisia vanhuksia täällä Suomessa käytetään todella törkeästi oman rahan edunsa tavoitteluun. Suomessa tosi epäeettistä toimintaa, siitäkään ei paljon pidetä, mun mielestä pitäisi olla lakeja tollaisillekin jutuille. Mutta sit niinku tullaan niin helposti huijatuksi ja ollaan hyväuskoisia, niin se on vaan katastrofi, se on vaan pelkästään tulee olemaan pelkkää katastrofi sun elämässä ihan kaikilla tasoilla. Ihmisiä pitäisi opettaa se, että ei olla hyvä uskoisia, miten tunnistaa huijari, miten tunnistaa valehtelija. Eihän tällaisia opeteta missään kenellekään. Ja sehän on, jotka vie suomaisuuden, valehtelijat, huijarit, niiden koko agendaa viedä, oli se sitten kadulla joku tai markkinoijatyyppi tai sitten epäeettinen sellainen tai politiikko tai media. Aina pitää osata tunnistaa valehtelija. Kyllä, toisaalta siis se on myöskin tosi iso voimavara juurikin Suomessa se, että me voidaan luottaa muiden ihmisten hyvyyteen, koska yleisesti ottaen me ollaan aika reiluja toisillemme. Sen takia Suomessa ei tarvii pahemmin, mistään ei oikein tarvii kinata hinnoista. Kun joku on jonkun hinta, niin me luotaisiin, että se hinta on reilu. Ja lähes aina se on, pois lukee noin vaikka noin puhelinmyyjät, jotka nyt vaan lähtökohtaisesti kusettaa. Ja kaduilla on turvallista käydä. Sä päästät meidät sun asuntoon sinänsä tietämättä meistä sen enempää, ja me luotetaan siihen, että sä et ryöstä meitä, kun me tullaan tänne. Ja hyvä niin. Niin on tuossa hyviäkin puolia. Mutta siinä mä oon selkeästi huomannut Suomessa, mä en tietenkään ollut kokemusta muista maista, mutta ihmisillä on lähtökohtainen luottamus siihen, että tämä valtamedia antama tieto on aina oikein, ja se valtamedia voi jopa muuttaa sitä tietoa jälkeenpäin, ja se kaikessa hiljaisuudessa vaan hyväksytään. Esimerkiksi sanottiin, että ei missään nimessä ole, koronan kohdalla, se ei missään nimessä ole sieltä Wuhanin laboratoriosta. Sitten aikaa kuluu, ja hitaasti se tulee oikeastaan yleisesti hyväksytyksi, että se oli varmaan se, mitä kävi. Sitten me ei tiedetä siitä mitään muuta, vaikka sen suunnitelmallisuudesta, oliko se vahinko, jene.
mutta se sit tulee about yleinen käsitys, että se oli varmaan sieltä. Ja tästä ei sanota, että ei tarvitse korjata edes sitä tietoa, mitä jakaa vaan eri tietoa. Ja ihmiset hyväksyy sen, vaikka ne olisi nauranut ensin kaikille, jotka ennen kuin valtamedia niin sanoi, niin oli sitä mieltä, että se vaikuttaa todennäköiseltä. Mä sanoin tuolla valtuusto erässä kokouksessa, missä oli laitettu esityslista, että pitää luottaa virkamiehiin ja jotain tällaista. Mä sanoin, että luottamus ei tule itsestään, vaan luottamus ansaitaan. Tämä on tärkeä muistaa, luottamus ansaitaan. Sitä ei ansaita oman edun tavoittelulla tai valehtelemalla tai millään tollaisilla jutulla. Mä sanoin just tismalleen tolleen siinä puheessa. Niin ihmisen pitää katsoa. Jos mä nyt valehdelen sulle 1 kerta, 2 kerta, 3 kerta, niin ehkä sen jälkeen sä oot vähän enemmän varuillaan. Ehkä et luota niin paljon. Tai oli se sitten missä tahansa joku vaikka joku tietolähde tai joku yritys tai joku lehti tai ihan sama. Niin sittenhän sä oot varovaisempi. Mutta sitten jotenkin ihmisten muisti ei muista, kun niille valehdellaan. Niin tämä on vähän outoa. Otetaan nyt esimerkiksi vaikka 10 vuoden takainen Sika-influenssatapaus. Sieltä tuli narkolepsia-tapauksia. Ihmiset oli, että joo, pitää olla vähän varuillaan tässä lähtien näiden rokotteiden kanssa. Sitten THL:kin johto pahoitteli sitä juttua, että ne halusivat vielä luokitella. No se oli paljon juttua siinä Sika-flunssa-jutussa. Mä olin silleen, että no niin, nyt ihmiset on vähän ehkä skeptisimpiä, että ei heti mennä tällaisiin juttuihin, että oli nyt tämä narkolepsia. Se oli vielä poikkeuksellinen täällä Suomessa se narkolepsia-tapaus. Sitten tehtiin dokumentteja ja muuta. No, mutta 10 vuotta meni, boom, sitten ihmiset unohti jo kokonaan se narkolepsia-tapaukseen. Mutta tämä oli nyt tämmöinen vähän ehkä erilainen esimerkki, mutta sitten kun mennään, se oli vielä 10 vuoden takana, niin mä voin ymmärtää sen. Mutta sitten kun mennään ihan vaikka äskettäin, hei, tiedätkö, nämä samat tyypit äsken 2 vuotta sitten huijasi näistä koronajutusta ja ei pyytäillä anteeksi, ei korjaa mitään ja vieläkin te kuuntelette niitä. Niin sitten tuossa vaiheessa pitäisi niinku vähän edes pikkasen skeptisemmällä linssillä katsoa, että hei, Sanna Marin sanoi näin. Nyt niinku monta kertaa se on valehdellut eri ja nyt pikkasen pitäisi olla skeptisempi, että niinku, mitä mä uskon, mitä se päästää sen suusta. Ja niinku, ihmisille ei ole mitään. Niin kuin automaattisesti luotetaan ihmisiä. Tuo on se syy, miksi ihmisiä huijataan. Että se luottamus pitää ansaita. Että jos joku tulee ihan uusi tyyppi, tulee tarjota liittymätarjosta, niin kyllä mä oon paljon skeptisempi, koska ei se ole vielä ansainnut mun luottamusta. Toi on se, että ihmisen pitäisi kiinnittää siihen luottamukseen huomiota. Niin ja samoin kun puhutaan vaikka, jossain vaiheessa olisiko ollut Hesarin pääkirjoituksia ja muita tämmöisiä, jotka oli niin kuin huolissaan siitä, että suomalaisten luottamus valtamediaan niin kuin laskee. Se ehkä järin ole asia, josta niin kuin huolissaan oleminen auttaa. Se ei varmaan ole ihan täysin syyttä, jos se ihmisten luottamus valtamediaan laskee. Sä voit saada anteeksi, jos sä oot tehnyt virheen ja saada sun luottamus takaisin sillä tavalla. Ja että sä oot aidosti niin kuin sanoin, ei, jos Hesari tekee jonkun artikkeli, jossa on väärässä, ne korjaa sen. Sä saat takaisin sun luottamukseen. Mutta jos et sä niin kuin esität välinpitämyyttä ja jatkat vaan eteenpäin ja jätät valheen vaan siihen ja anna se meni jo, niin et sä luottamusta saa enää takaisin. Ja sama juttu oli noin laitoksetkin, THL muuta, että kun siellä laitoksessa sekä ei riitä, että ihminen vaihtuu sieltä. Sano anteeksi, vaihtuu sieltä. Kyllä mä oon siltä aina skeptinen siellä laitokseen kohta, ellei niin kuin, sit sun pitää taas tehdä paljon töitä, että sä saat sen sun luottamuksen takaisin. Ei sitä siltikään saa heti, vaikka sä pyydät anteeksi. Sun pitää taas osoittaa, että hei, sä oot ollut nyt oikeassa tästä, sä oot ansainnut tämän luottamuksen takaisin ja nyt me voidaan luottaa. Se on aina kova duuni. Ja kaikilla yrityksillä, jos yksi yritys tekee virheen, niin jengi on vaikea antaa anteeksi ja saada se luottamus enää takaisin, vaikka vaihtaisi pomon tai johtajan tai kenet tahansa. Se vaatii taas paljon työtä ja rahaa ja aikaa, että saa luottamus takaisin. Mutta sitten valtamedian kohdalla ei ole mitään tuollaista. Sä voit tehdä virheitä ja sä voit se on seuraava juttu, seuraava uutinen. Ja sitten ihmiset unohtaa ja luottaa silti täysin siihen. Mutta kyllä mä uskon, että kun niitä tulee tarpeeksi paljon lyhyessä erässä, mitä niin kuin nyt ollaan nähty, niin kyllä se sitten pikkuhiljaa on tullut, just kun sä mainitsit toi, että nyt pikkuhiljaa kun tehdään kyselyitä ja muita, niin ihmisten luottamus valtamediaan on alkanut vähentymään. Ja mekin Levelissä, me ollaan vaikka kuinka monesta asiassa väärässä, mutta me aina tuodaan esille seuraavassa jaksossa, että okei, me oltiin väärässä tästä jutusta, tai ihmiset voi vapaasti kertoa, että me oltiin tästä väärässä, me jätetään se siihen se kommentti ja tykätään siitä. Ja toi on se avoimuus on tärkeä, ja se, että on
niin kuin rehellinen, aito, vilpitön. Mm. Noi on tärkeitä juttuja, että se muuten saa sitä luottamusta. Taikka sitten ihmetellään, kun ihmiset on ihan poissa todellisuudessa, ne ei katso yhtään, ei ne ajattele tavallisen kansan, ne on ihan poissa, ihmisillä ihan omissa maailmassa, varsinkin niin kuin valtamediat ja sitten tämmöiset politisoituneet toimittajat ja Davosin webiläiset, ei ne ole kansan miehiä, ei ne ole kansassa, ei ne ole kansan luona juttelemassa, ei ne ole siellä kommunioon, ne elää ihan omassa maailmassa, jossa yksityissairassa, yksityislentokoneet, ihan omassa porukassa, ne on irtaantuneita todellisuudesta ja ne näkee maailman niin kuin oman mielensä kautta. Sama juttu kuin joku, joka ei ikinä vaikka otellut kehässä yleisön edessä, sä voit ajatella mielessä, mä menen tuonne, mä hakkaan tuonne, niin kuin mäkin ajattelin yhdessä vaiheessa, mä menin sinne kehään, mä olin ihan eri meininki, että sä voi mielessä ajatella. Jotta pitää oikeasti niin kuin olla siinä todellisuudessa mukana, siinä yhteiskunnassa mukana, että sä voit vaikuttaa ja olla uskottava ja aidosti vilpittömästi haluaa muuttaa kansalaisten hyvinvointia paremmaksi. Mm. Mitä ajatuksia sulla on Suomen NATO-jäsenyydestä? No, okei, mä ymmärrän. Kato, ihminen, kun saadaan se pelko aktivoitua, sitten sun reptilian aivot ottaa vallan ja sun alkukantaisuus tulee esiin ja sit sä tänä ajattelee järkevästi ja loogisesti. Ja toi on se, mitä ihmisten pitää eka tiedostaa, koska siellä pelollahan toi koronajuttukin puskettiin läpi ja nytten sodan pelolla. Ja sit jos sota ei pelota, niin sit sun ydinase sota. Että aina löytyy niitä pelotteita, millä ihmiset haluaa automaattisesti hakea turvaa ja sit luodaan se kuva siitä turvasta, että tää on se turva. Että tässä on meille teidän ratkaisu, että luodaan eka pelote ja sitten ratkaisu siihen. Ja sitten kun tämä on se, mitä pusketaan eniten ja sulla on se pelko päällä, niin sitten sä meet siihen mukaan. Niin Natossakin, mäkin katson sen luottamus, mä katson, että mitä se on niinku duunannut aikaisemmin historiassa, mitä se on tehnyt Libyassa ja mitä se on. Ja yleisesti, mitä riskejä siinä on. Että ja tietenkin joku voi sanoa, mitä riskejä on, jos ei oltaisi liitytty Natoon. Mutta mä oon tuonut omat kantani kyllä monesti esille, levelissä ja jos mä pitäisi kiteyttää se tässä, mä oon edelleen se puoluetuomen linjalla, mitä se on ollut jo vuosikymmeniä ollut Suomessa, se on toiminut ihan hyvin ja pitää ottaa, se on tietenkin haastavaa pysyä neutraalina, ei ole ikinä helppoa, missä tahansa elämäosa olisi pysyä tasapainossa missä asiassa, aina menee joko tälle puolelle tänne, pitää aina yrittää taas päästä takaisin ja tasapainoon, mutta nyt kun me ollaan otettu, meidän pitää oppia myös historiasta, me otettiin silloin natsien puoli, Suomi otti sodassa, mitä tapahtui, niin nytkin joku voi vertailla vähän samalla tavalla totakin, mutta mä voin sanoa, että Suomi, ihan sama mitä luulee, Suomi tarvitsee enemmän Venäjää kuin Amerikkaa. Kato näitä sähköhintoja nyt, kato mitä idässä, kaikki työttömyys, ja ei enää tule turisteja ollenkaan, ja ei mitään. Ja meillä oli hyvät suhteet yllä ja me oltaisiin voitu ylläpitää niitä hyviä suhteita, saada paljon asioita. Mutta mä en tiedä, ehkä se on sitten parempi, että meillä on täällä nyt NATO, joka ei varmasti edistä vastakkainasettelua Venäjän kanssa ja ei varmasti tule enää enempää mitään asioita tänne ja omia juttujansa tänne ja maksetaan vähän ylimääräistä miljardejakin sit niille kiitokseksi ja sitten katsotaan, kun Trump tulee presidentiksi, mitä sitten tapahtuu ja ei varmasti eskaloida enempää sitä tilannetta. Ja en tiedä sitten, ihmiset on aika kahtia jakaantunut tostakin, mutta mun oma, kaikki mitä mä oon ottanut selvää ja puhunut myös esimerkiksi Paavo Väyrysenkin kanssa niin, ja myös sen porukassa toimivia avustajia, niin niillä on ollut hyviä näkemyksiä siitä NATO-jutusta. Kuitenkin Väyrynen on ollut silloin Kekkosen aikana, niin kuin kyllä Kekkosen oikea käsi, jos ei oikea, niin vasen. No ei, mutta silloinhan ihmiset piti sitä Kekkosen politiikasta ja linjasta ja se toimi hyvin. Et en mä näe mitään ongelmaa siinä, että ollaan ystäviä naapurin kanssa, maan kanssa. Toisaalta, jos sä mainitsit, että korruptio on sitä, että mennään kirjan ulkopuolella tai ohi, niin Kekkonen oli ehkä jopa tunnettu juurikin siitä. Toi on totta, mutta sitten tässä päästään siihen, että Suomi on tosi byrokraattinen maa. Mä en tiedä, Kekkosen aikana ei ollut niin paljon byrokratiaa. Elon Musk sanoi hyvin, että nyt tulee koko ajan enemmän sääntöä ja byrokratiaa, että se tulee kaatua loppujen lopuksi omaan mahdottomuudessa, koska jos me ei poisteta yhtä aikaa lakeja samaan aikaan, kun me lisätään lakeja, niin se homma menee vaan siihen, että loppujen lopuksi meillä on niin paljon lakeja, että ei enää pysty elämään. Että pitää aina korvata, kun otetaan pois joku lisätään joku byrokratia, niin pitää poistaa vähintään kaksi sen verran tai yksi edes sen verran. Niin tuossa Kekkosen tapauksessa se ei mennyt ihan sääntökirjojen mukaisesti, mikä oli ehkä, se oli vähän yleisempää 80-luvulla, mikä se luku nyt oli. Mutta se
miten se kuitenkin sai asiat hoidettua, niin voi antaa, mä pystyn antaa sen anteeksi, koska se hoiti sen asian hyvin. Jos olisi hoitanut asiat huonosti, niin sitten ei. Mutta sitten tässäkin joku sanoo, että mä oon tekopyhä, että hei, mitä sä et kannata, sä kunnat, mitä mennä lakien mukaan ja tälleen näin, mutta sitten sä kannatat tuollaista, jos se on kuitenkin niin kuin kansan hyvinvoinnin parasta ajatellen. Mä en tiedä, mä en ollut Kekkosen aikana olemassa täällä näin, enkä mä tiedä sen kaikkia juttuja, mutta yleisesti katsoen, niin mun mielestä se, mitä se teki Suomelle sen politiikan aikana, ekana sillä oli hyvä viina pää, se käytti sitä hyödyksi, meni saunomaan ja siellä tehtiin neuvotteluja ja se tehtiin niin kuin ns. Niin kuin semmoisella orgaanisella tavalla ja se oli se juttu, että hän se tulee vähän niin kuin tiskin alla, sä päästään kaikissa byrokraattisilla, mennään vaan suoraan asiaan. Eikö toi ole osittain se, mitä vaikka Davosissa tapahtuu nyt? Davosissa se isoin ongelma on se avoimuuden puute. Okay. Se on se iso juttu, että ne ei ole avoimia yhtään niiden asioista. Et jos siellä olisi avoimuutta, niin sitten olisi luottamusta. Kun se avoimuus on kaikista tärkeintä juttu, että aina jos ei ole avoimuutta, niin hälytyskellot automaattisesti soi. Ja mä ymmärrän, on paljon asioita, turvallisuussyistä ei voi olla avoimia kaikille asioille, ne mä ymmärrän. Mutta sitten on paljon asioita, jotka ei liity mitenkään oleellisesti turvallisuuteen liittyviä asioita, mitä niinku kansan tulisi tietää, koska ne on ne, jotka ylläpitää yhteiskuntaa, maksaa veroja. Jos me ei tiedetä, miten meidän rahoja käytetään ja jos ne ei pysty kertomaan, millä tavalla on taannut meidän turvallisuuden, niin sehän voi käyttää ihan miten vaan niitä rahoja. Eihän sitä voi tietää. Sittenhän se korruptiouhkahan on vielä niinku enemmän isompi, mutta tämä ehkä enemmän ei ole niin ongelma Suomessa kuin vaikka jossain Amerikassa. Siellähän menee isoja miljardeja määriä, menee vaikka ties minne aina eksyy. Toi on vähän outo juttu. Se systeemi on niin paljon isompi, että niitä reikiä, mistä siitä ämpäristä voi kadota huomaamatta, niin se on paljon helpompaa. Yeah. Mitä sä ajattelet, voidaan me palata vähän taaksepäin. Sä sanoit äsken, että Venäjä on meille paljon tärkeämpi kuin Amerikka. Niin ehkä mun aivoissa, jos miettii Suomea, niin kuin minkälaista taloutta me haetaan, minkälaisia arvoja me edustetaan, minkälaista maailmankuvaa ehkä keskiarvosuomalainen ja ajattelutapaa maailmassa keskiarvosuomalainen edustaa, niin me oltaisiin monella spekseillä, me oltaisiin paljon lähempänä sekä jenkkejä että sitten muita länsimaita, niin kuin Ranskaa, Saksaa, Ruotsia, Norjaa, jotka nyt, no Ruotsi ei vielä ole NATO-maa, mutta luultavasti tulee olemaan NATO-maan. Okei, sä puhut arvoista. Mitkä ne arvot on, ne länsimaiset arvot? Jos jotain pitäisi merkitä, niin varmaan demokratia, vapaus ja tasa-arvo. Demokratia, vapaus ja tasa-arvo. Oliko sellaista korona-aikana? Niin, mutta onko Venäjällä sellaista? Siellä oli enemmän ollut auki paikkoja kuin Suomessa. Se, että onko paikat auki se on johonkin aikaan. Versus sitten se, että kuinka paljon sä voit vaikka luottaa siihen, että laki tai poliisi tai virkamiehet tai yritykset tai se on käytännössä totta. Millään sen yhteiskunnan tasolla, niin ehkä pois lukien korona-aika, niin ihmisellä on vähemmän vapautta, tasa-arvoa ja oikeudenmukaisuutta no kuin sanotaan, mitä Suomessa on. Sanotaan vaikka poliisi voi lahjota siellä, okei? Okay? Mun mielestä se on enemmän tasa-arvosta, että kaikki ihmiset voi lahjoa poliisiin, kuin vain rikkaat täällä Suomessa voi lahjoa poliisiin. Et vaikutusvaltaiset ihmiset. Niin mun mielestä toi on vaikka enemmän tasa-arvoisempaa. Mutta kaikki johtuu siitä näkemyksestä, millä tavalla katsoo. Mutta mä katson ehkä enemmän länsiarvoja enemmän semmoisena, että mitä täällä tehdään. Opetetaan transjuttuja lapsille ja jotain hiilineutraalisuutta ja kuristetaan kansaa muuta. Mutta sitten mä katson Venäjällä, että siellä on enemmän niin moraalikäytännöt on taas paremmat ja muuta, mutta sitten taas jotkut on ihan eri mieltä, että ei mikä Venäjä, kato se on kehitysmaa, jengi tippuu parvekkeelta muuta, joo, mutta kyllä tämäkin tapahtuu murhi, mutta ne ei tehdä ehkä noin symbolisella tavalla, mutta joo, kyllä ja sä toi kritisoida Putin, mä sanoin, niin se on kyllä totta, että sitä mä lähtisikään kritisoimaan, jos tekisit leveli Venäjässä, sä olisit jo tippunut parvekkeelta, se pitää paikkansa, mutta jättäkää Putin rauhan, muuten sä oot ihan hyvin siellä, fine, siellä ei sulla ole mitään ongelmaa siellä, siellä on enemmän vapautta perustaa yrityksiä ja samanlaista byrokratiaa kuin täällä, mutta sä voit katsoa kaikissa hyviä huonoja puolia, mä en ota nyt tässä puoliin. Älä unohda sitä, mitä mä sanoin sulle. Mä tykkään aina ottaa, mutta mä vastaan, mitä mä aina tykkään aina ottaa vähän enemmän sen vastapuolen puoliin, mitä niinku vähemmistö kannattaa, mutta mä sanon puolueeton on se juttu, mitä mä hain tässä, on se puolueeton, että pysyisi puolueettomana, koska nyt kun me otettiin jenkit tuohon kentälle, niin nyt me ollaan puolueellisia.
Ja toi on se, mutta mä ymmärrän sen arvokannan. Mä ymmärrän sen arvokannan. Mutta sitten pitää myös katsoa se hyvinvointikanta. Että okei, jos me saadaan nyt meidän sähkö nyt liikaa Olkiluoto kolmosen varassa ja nyt kun se ei toimi, niin nyt se vaikuttaa, nyt Virokin teki valituksen Suomelle, että hei, tämä vaikuttaa nyt meihinkin, kun me viedään teille sähköä nyt ja se vaikuttaa koko naapurimaan markkinoihin toi sähköpelleille nyt. Niin kauan, ja sitten me otettiin turvetuotanto alas kaikki, ja nyt meillä on, niinku tuuri, meillä on tuurivoimaa, ei ole enää, ei kaikki sähkö, aurinko, no, tuuli, aurinko, ne on kaikki tuurista kiinni. Et mä en tiedä, onko se hyvä idea sitten tuurivoimalla selviytyy tuurivoimalla. No se on tuurivoimalla. tosi hyvä. Joo, että niinku, onko pilvinen sää vai ei tuulinen sää, niin siitä sitten on kiinni, että mitkä sähköhinnat on, mutta jos se olikin, kun sekin olisi yhden varassa, niin ei se toimi, se olikin Luoto 3. Mm. Se on niin mysteerirakennus, maailman toisiksi kallein rakennus. Mutta ei mennä nyt salaliittopuolelle. Mutta joo, mulla ei oikeasti, mä en tiedä, mä en ole asunut Venäjällä, ja mä sanon vielä tiedoksi kaikille, mulla on Amerikan kansalaisuus, mulla on sukulaisia Amerikassa. Siellä on, länsimaissa on tällä hetkellä enemmän turvattomuutta kuin Venäjällä, se on oikeasti fakta. Siis täällä Myyrmäessäkin voitte katsoa paljon täällä uutisia turvattomuudesta. Ja sitäkin voi miettiä, että mistä se johtuu, että onko se hallitsemattoman maahanmuuton takia, vai onko se, että tänne vaan nyt tarvitaan ikääntyvän väestön takia, tarvitaan halvempaa työvoimaa. Mä en tiedä, mutta turvallisuus on kuitenkin yksi tärkeimmistä asioista ihmisillä halu, että on turvallista olla. Ja Suomi on tunnettu turvallisena maana, mutta mä en tiedä, onko se enää, ei ainakaan Myyrmäessä, ehkä Westendissä on, mutta täällä ja se ihmiset elää muuallakin kuin Westendissä päättäjille tiedoksi, niin Venäjällä ei ole tuota turvallisuusongelmaa. Ainoastaan valtioturvallisuus on, jos vähän valtiota kimppuun, mutta yleisesti saat olla kadulla turvallisesti. Mutta nytten Suomikin siis, oli turvallinen maa vielä. Onko sinulla jotain statistiikkaa? Mä oon ymmärtänyt, että Venäjällä rikollisuus on suhteellisen organisoitunutta. Ja jos sä et löydä itseäsi niiden tieltä, mikä voi olla tosi vaikeaa. Että jos sulla käy huono tuuri, niin se organisoitu rikollisuus koituu sinunkin kohtaloksesi. Sitten sen lisäksi on valtava määrä ihmisiä, jotka on niin köyhiä, että ne on valmis ryöstämään sut ihan vaan sen takia, että ne tarvii sitä rahaa todella paljon. Et Venäjällä on esimerkiksi absoluuttista köyhyyttä, joka johtaa ihmisen useinkin tekemään sellaisia päätöksiä, jotka ei ole mitenkään yleisen hyvän puolella. Toi on totta. Mutta pitää muistaa, että Venäjä on iso valtio. Siellä on paljon väestöä. Suomessa on helpompi ylläpitää, kun meitä on 5,5 miljoonaa. Tiedä, onko se nyt noussut vai lasku? Olisi se aika samana. Mutta Venäjä, ei se ole helppo tuuni saada sitä köyhyyttä sieltä elintasoa kaikkialla nousemaan yhtä hyvin. Ja turvallisuus, mulla ei ole tilastoa tai analyysiä siitä turvallisuudesta, mutta sanotaan, jos nyt olisi semmoisessa keskivertokaupungissa edes tavallista elämää, se olisi turvallisempaa kuin ainakin täällä Myyrmäessä. Täällä postinjakaja nainen murhatti, ei vieläkään saatu kiinni. Ja täällä kuukausi sitten auto ajoi jonkun päältä tahallisesti 500 metrin päästä, täällä ei ole saatu kiinni. Vanhuksia ryöstetään tässä Martinlaaksossa monesti. Ei, niistäkään kaikissa ei uutisoida, nekin on tullut toista tietokautta. En mä tiedä, onko siellä vielä, niinku, tämä on mun lähialue, 2 kilometriä, täällä tapahtuu niinku henkirikoksia kuukauden välein, niitä ei saada kiinni. Mä yritän saada valtuustossa perussuomasta ainoa, joka on halunnut valvontakamerat, ei ole mitenkään saatu sitä. Sitten kun toi murha tapahtuu, nyt ne toi ne valvontakamerat sinne, nyt ne aikoo pilotoida sitä seuraavana vuonna. Niinku, tämäkin, mutta mennään takaisin siihen Venäjän juttuun, niin mä uskon, että jos mä olisin samankokoisessa kaupungissa kuin Myyrmäki, siellä, niin mä uskon, että siellä on turvallisempaa silti kuin täällä. Eli et sä nyt ala mitään mafialeikkiä tai haistattelee muille. Sä olet niin kuin tavallista elämää. Että ne on ihan tavallisia ihmisiä kävelemässä ja ne tapettiin. Ja mä en tiedä, paraneeko tämä turvallisuustilanne enää tästä vai paheneeko se, mutta se on vaan näyttänyt pahenevan tähän asti. Niin ihmisille turvallisuus on tärkein asia. Niin sitten tässä myös pitää miettiä sitten, että onko se luonut lisää turvallisuutta vai ei? Ja onko Venäjä nyt vähemmän turvallisempi Naton mieltä vai oliko se silloin, kun me ei oltu Natossa? Mä en tiedä. En mä sano, että mä oon oikeassa. Ei mullakaan kaikkia tietoja tästä, mutta tämä on vaan mun oma henkilökohtainen päätös, että mun mielestä
ei saa unohtaa, että meillä on suuri raja Venäjän kanssa, että on parempi olla vaan olla yhteistyössä kuin ei yhteistyössä, koska kaikki hyötyy siitä. Nyt hetki sitten Kiinalla ja Amerikallakin oli ongelmia, ne on melkein niin kuin sotatilassa, mutta sitten ne tajusivat, että molemmat hyötyy, jos ne tekee yhteistyötä, kun ei tekisi yhteistyötä. Mutta sitten taas loppujen lopuksi se taivaan on siellä ja se mikrosiru on se tärkeä juttu. Mutta yksi juttu, niin mulla tuli nyt mieleen, hoidisin nyt paljon tässä, mutta kerron vielä yhden jutun. Kaikki sodat oikeasti, jos te tutkitte ja otatte asioista selvää, kaikki sodat, ei ne johu mistään aatteista tai mistään, joo, taivaan kuuluu Kiinalle tai Ukraina, ei ne on venäläiset siellä kansanmurha, ei me pitää pelastaa, ei ne ole mistään tollaisista kyse. Kaikesta on kyse resursseista. Siellä Ukrainassa on ihan hullut resurssit, ihan kaikki metalleista, viljelymaihin, kaikki. Ja Taiwanissa on ne mikrosirut, mitkä on niinku, vaikuttaa koko maailman talouteen. Nämä on ne asiat, mitkä oikeasti, ja Israel-Gaasa-sodasta on ne väylät, laivaväylät, kuulemma liittyy satamiin ja muihin, mä en tiedä. Mutta kaikki lähes sodat liittyy oikeasti resursseihin. Kaikki muu on vaan semmoista sumuverhoa, että joo, tämä on se oikea syy, miksi me käydään sota. Mutta kaikki sodat oikeasti johtuu resursseista. Ja sekä Yhdysvallat haluaa itselleen resursseja eri maista, ja Venäjä haluaa, suurvalta haluaa myös resursseja toisesta paikasta. Ja sitten kun katsoo Suomea, pitää katsoa, okei, mitä resursseja meillä on. Halusiko Venäjä hyökätä Suomen resursseen takia vai Amerikan resursseen takia? Ja sitten sä mietit, okei, Suomessa, jokainen voi googlettaa, kirjoitaan 100 miljardia kaivos uutinen, tai kaivos, joo, 100 miljardia kaivos uutinen. Niin täältä on löydetty jo Lapista 100 miljardin arvoisia kaivosalueita Suomesta. Täällä on arvokkaat pohjavedet, ties mitä muuta vielä täältä löytyy. Niin kyllähän tällaiset resurssit kiinnostaa aika moniakin. vaikuttajia. Niin sitten tästä voi miettiä, että pyrkiikö nyt Amerikka näillä toimilla. Me voidaan miettiä sitä, onko se painostanut päättäjät NATOa vai ollaanko me itse haluttu NATOa. Mutta sitten kun mä katson sitä, että Venäjä, sanotaan, että Venäjä yrittää, joo, niillä on saaria täällä Suomessa, yrittää vaikuttaa asioihin, mutta mä oon nähnyt paljon enemmän vaikuttamista Yhdysvallalta Suomessa kuin Venäjältä Suomesta. Jos mä oon väärässä, niin näyttäkää se mulle. Media puhuu siitä paljon, mutta mä en ole nähnyt mitään todisteita. Että missä ne, onko ne niin taitavia, niin hyviä, että niitä ei löydetä mistä, mutta koko ajan vaikuttaa voimakkaasti Suomen politiikkaan muihin. Koska vaikuttaa siltä päin vastoin, että niillä on mitään vaikutusvaltaa täällä Suomessa. Että niitä edes kiinnostaa vaikuttaa millään tavalla Suomessa. Silloin mä olisin huolestunut, jos mä näkisin, että venäläiset olisi vaikuttamassa Suomen politiikassa ja sen niin kuin näkisi yhtä selvästi kuin vaikka miten Amerikka yrittää vaikuttaa Suomen politiikkaan. Sä katsot kaikki armeijan isot tyypit, ne on kaikki käynyt koulutuksen Jenkeistä ja sieltä ja muuta. Mä en tiedä, mutta totta kai se on tietysti se isoin armeijallinen valta, niin sieltä saa parhaimmat koulutuksetkin. Ja meillähän se Levelin Tapsa, joka on tosi NATO-mies ja sillä hän on asevoimataustaa ja muuta ja suvussa ja muutakin, niin se on tuonut meille sitä just sitä toista perspektiivistä, just sitä NATO, koska aikaisemmin mä en katsonut sitä perspektiiviä, mutta se on tuonut hyviä perspektiiviä siihen, että miksi me tarvitaan NATOa ja miksi se on niin kuin hyvä juttu meille. Ja se on ollut tärkeää tietää myös ja katsojatkin, se on ollut hyvä juttu, koska meillä on ollut liikaa, ollut sille vähän ehkä itäpuolustuspainotteinen. Mutta silti kaiken tiedon vähän. Itäpuolustuspainotteinen on myös hyvä termi. Mutta silti, kun mä oon nyt saanut molemmista näkökulmista asioita esille, silti mä kannatan puolueettomuutta, mutta jos joku sanoo, että se ei ole mahdollista ja pitäisi valita jompikumpi, niin silti kaiken näkemäni ja tiedon perusteella enemmän olisi idän puolella. Ja joku voi, kaikki voi suuttua tästä ja mä en tiedä, mua ei kiinnosta, että mä saan nolla ääniä tämän jälkeen, mutta tämä on mun rehellinen mielipide ja mä kerron sen ja mä tykkään, eikä haittaa olla erilainen. Jos mietitään, että niin kuin, puhutaan siitä, että valittiinko me puoli NATO-jäsenyyden kohdalla vai valittiinko me puoli aikaisemmin, koska kyllähän me niin kuin, ja se ainakin mun logiikalla näyttää siltä, että me ollaan oltu Krimin sodasta asti Venäjän vastaisissa pakotteissa mukana ja sitten Ukrainan sodan alettua me lähdettiin tukemaan myöskin aseellisesti Ukrainaa, jonka jälkeen me vasta haettiin NATOon, jolloin se logiikka voisi hyvin selkeästi näyttäytyä siinä, että hei, me tuetaan Ukrainaa, joten me selkeästi ollaan otettu meidän puolemme Venäjä vastaan, mutta meillä on yhä 1300 kilsaa rajaa Venäjän kanssa, niin nyt se NATO-liittyminen ei ehkä olekaan puolustuksellisesti niin huono idea, ottaen huomioon, että me ollaan jo otettu se meidän puoli. No, jos katsoo, mitä Venäjä sanoo, niin se, ne ei,
mitä ne on vastannut tähän Suomen kaikkiin juttuun, niin on sanonut, että jo Yhdysvallat on painostanut, ne ei ole painostanut niin kuin Suomen päättäjiä, että ne ei syyttää Suomen kansaa edes ollenkaan tuosta jutusta. Se on ollut niin kuin mielenkiintoista, no niin se yleinen lausunto, mitä ne on antanut. Mutta sitten jos katsoo Amerikan sotahistoriaa, katsoo Venäjän historiaa, siinä on aika iso, oliko se 14 maata Venäjällä, Amerikalla yli 100, niin kuin, missä se on niin kuin ollut jakamassa demokratiaa tai tehnyt ollut mukana eri vallankaappauksissa ja muissa mukana, mukaan lukee Irani myös. Niin kyllä se sitten vähän niin kuin, kun mä sanoin, kyllä se on luottamuksesta, että pitäisi katsoa sitä kredittiä, sitä CVtä, niin katsoa, että mitä kaikkia jenkit on touhunnut. Ja jos katsoo ihan Afrikan maita, kenen hallussa Afrikan maat on? Eikö se ole länsimaitten? No länsimaitten aika paljon myöskin poliittiselta taloudelliselta vaikutukselta Kiinan. No mutta sanotaan vaikka viimeiset, ei mietitään näitä 10 vuotta, vaan sanotaan vaikka viimeiset 100 vuotta. Euroopan maina. Joo. Miten, siellä on niin valtavat rikkaudet, okei, ja jos te alatte tutkimaan niitä jokaisen Afrikan valtion johtajia, siellä on yllättävästi, aina kun sinne pääsee johtajaksi joku, joka haluaa kansallistaa omat varannot ja rahat, niin kuolee pois. Mm-hmm. Ja näitä on ollut nyt tässä viimeisen 5-10 vuoden aikana, pystyy laskemaan jo, niin kuin, ei riitä enää nämä kädet. Että, ja sitten myös korona-aikanakin muutamat, jotka vähän teki kyseenalaisesti, että nekin, että joko ne katoaa tai sitten ne kuolee ja hyvin kyseenalaisilla tavoilla. Voitte kirjoittaa Afrikan Leaders, kyllä te löydätte, jos te vaan haette niitä. Me ollaan Levelissä näytetty niitä, kaikki kuolleet Afrikan johtajat, jotka halusivat kansallistaa niitä. Niin sitten mä mietin, okei, nämä on länsimaiden hallussa, ne ei halua antaa näiden kansallistaa juttuja. Että selvästi niitä kiinnostaa ne resurssit, mitä siellä Afrikassa on, britit ja kauan aikaa sitten ja sekin, mitä ne teki siellä Intiassakin kanssa. Mutta mä katson historiaa aina, niin mä katson, että näitä kiinnostaa vain resurssit eikä kiinnosta sen kyseisen maan niin kuin hyvinvointi. Niin sitten mä haluan, niin kuin, onko varmasti nyt puhtaat jauhot pussissa myös Natolla ja Yhdysvalloilla sillä, että ne haluatko ne vaan Suomen parasta vai haluatko ne tietenkin sitä puolustusrahaa, mutta myös ehkä myöhemmin vähän kaivoksista jotain, koska nythän oli myös uutinen, että Suomessa oli, mikähän se alkuaine oli, mä muistan, mutta joku kaivosjuttu, mitä sitä Euroopassa eniten, niitä oli 2, niin että se on niin kuin merkittävä juttu ja että niin kuin Suomi on tärkeä kaivosvaroinen niin kuin Euroopalle ja ne haluaa tosi paljon niin kuin pitää sen täällä näin ja sitten ne pelkää varmaan jotain muuta, mutta kun en mä ole nähnyt, että Venäjä havittelisi meidän mitään kaivosjuttuja tai muuta. Mä oon nähnyt vaan, että länsimaat on havitellut Afrikassa kaikki kaivosjutut, mitä ikinä on ja siksi afrikkalaiset on nyt ottanut Venäjän puolen, koska ne on katsonut, hei, nämä länsimaat on vienyt kaikki meidän hyvinvoinnin ja omaisuuden ja me ei olla saatu yhtään mitään. Et sekin me miettii, mitä nämä kaikki kehitysapurahat, mitä me lähdetään Afrikkaan, mihin se päätyy. Et siellä Afrikassakin, kun te katsotte uutisia, missä se oli se mystinen, mikä se oli se murha siellä Afrikassa, missä oli jotain Suomen, jotain suomalaisia mukana, se joku asejärjestelmä. Mä en muista enää, mutta se oli aika outo keissi. Joo, mä muistasit jotain. Joo, se oli tosi outo keissi. Mutta varmasti tollaisia tapahtui vähän lisää ja mitä ei tule päivänvaloa, mutta kuitenkin, niin Venäjähän otti, tuo Afrikan maat otti Venäjän puoleen. Nehän meni heti sinne ja silloin Gaddafikin halusi kansallistaa sen Libyan valtio, tuoda hyvinvointia kansalle, niin heti NATO meni sinne, pommitti se ihan tuusan nuskaksi. Siinä oli mukana muutkin NATO-maat. Ja sitten Libya on nyt se, mikä se on nyt. Et kaikki se duuni, mikä se teki sen hyvinvoinnin eteen, niin se on nyt ihan tuhottu sielläkin. Mutta se on ehkä, miettii tietenkin eka se, että jos kysyy, että mikä syy Venäjällä voisi olla lähteä Suomeen jonkun tuollaisen kaivosten takia, niin sitten siinä vähän romuttuu samalla se argumentti siitä, että Venäjä on Ukrainassa resurssien takia. Jos me nyt puhutaan, että kaikki sodat johtuu resursseista, kaikki sodat johtuu siitä, että suurvalta havittelee resursseja. Sitten toisaalta, mä en tiedä, onko näin käynyt, mutta en mä myöskään ole Naton tai Yhdysvaltojen hirveästi nähnyt sotkeutuvan Norjan öljyresursseihin, vaikka Norja on ollut tosi pitkään Natomaana. No Norja, se on mielenkiintoinen keissi. Okay. Missä ne öljyvarat on tällä hetkellä? Sanotaan, että ne on säästetty pahan päivän varalle, mutta ei se kansa oikein näkynyt. Ehkä vähän isoimmissa jossain tuissa, mutta ei muuten. Se oli mielenkiintoinen juttu. Oli yksi, mä voin ehkä kertoa tätä näin, koska se voi loukkaa yksityisyyttä, mutta sanotaan, että oli kuitenkin eräs tietäjä. Mä voin kertoa valitettavasti taustoja tai mitään.
se vähän kertoi sitten Norjan korruptiojutusta ja se passitettiin sitten mielisairaalaan. Et mä en tiedä, mä oon kuullut paljon myös salaliittoja sitten Norjan öljypuolesta. Ja sitten voidaan miettiä, miksi NATO on kovasti myös Norjan liittolainen ja muuta. Ja eikö se NATO johtajakin ole norjalainen tai jotain muista? Niin eikö sekin aika kummallista? Aika kummallista. Mutta vähän pitää perehtyä asioihin enemmän. Voi olla poikkeuksiakin. Mä en tiedä Norjasta sen enempää kuin se, mitä mä oon vaan kuullut. NS tämmöiset korruptiopallista, joka joutui mielisairaalaan, kun se toi jotain kuitenkin esille. Mä en voi nyt sen enempää kertoa siitä. Mutta se ehkä, miksi Venäjä meni Ukrainaan, jos on se syy, niin on se, että koska Amerikka alkoi itse, jos Amerikka alkoi havittelemaan sitä Ukrainan resursseja, niin eihän Venäjä voi jäädä sivusta katsomaan. Sitten sekin haluaa tulla siihen mukaan. Että periaatteessa sit jo yksi kumpi aloittaa se eskaloinnin, niin sitten se on, tässäkin voi nähdä nyt, jos NATO nyt aloittaa sen, nyt se tulee tänne Suomeen, niin mitä sitten, ja pitää muistaa, Pietari on niin lähellä Suomea, niin tämän tankin mun mielestä se on paha virhe, kun se Pietari on niin lähellä Suomea, ja se on todella, se on symbolinen asia Venäjälle se Pietari, niin totta kai se on oman lailla keskisormen osoitusta, että Suomi liittyy NATOon, kun Pietari on niin lähellä, mutta mä en tiedä oikeasti, tämä ei voida vaihtaa aihetta tästä, tämä ei ole vähän tällainen niin kuin, ei kenenkään mieli saa muutettua näillä keskustelua. Jengi on valinnut puolensa. Ainoa mitä voi vaan sanoa, että tutkikaa vain enemmän asioita. Kattokaa historiaa, kattokaa niin kuin maailman historia oikeasti ja kattokaa, mitä kaikki on yhdistetty mihinkin asioihin ja sitten ehkä johtopäin. Älkää menkö vaan puhtaasti tuon valtamedian jutulla, että joka päivä Putin on paha. Se on varmaan, ei kukaan, ja oligarkki on joka puolella, länsimässä kaikki, ei ole vaan yksi pahis olemassa maailmassa, kun niitä on joka puolella. Pahuutta varmasti löytyy kyllä joka puolelta. Voidaan kyllä vaihtaa aihetta. Tehdäänkö eka niin, että meitsi vaihtaa tuohon kameraa uuden kortin ja lähdetään uusilla voimilla liikkeellä. Hei, ja sori käskeytyksestä. Meille ei kukaan kerro kelle tai mistä saa ja ei saa puhua, vaan me uskomme siltojen rakentamiseen antamalla reilu mahdollisuus erilaisille ihmisille ja ajatuksille. Tämä ei tee meistä järin houkuttelevaa tai turvallista yhteistyökumppania, mutta kun joku päättää uskoa meihin, me halutaan, että se luottamus palkitaan. Havu on suomalainen perheyritys, joka myy uusiutuvasta luonnonmateriaalista, eli puusta, tehtyjä Suomessa suunniteltuja tuotteita. Koodilla HK15 saat kaikista havun kelloista, korvakoruista ja ruseteista 15% alennuksen sekä aina ilmaisen toimituksen, ja tuet samalla omaehtoista suomalaista journalismia. Käy tsekkaamassa mallistoa osoitteessa www.havuwatches.com ja hyödynnä 15% alennus koodilla HK15. Eiköhän se mene. Ainoa mikä kissoissa on kyllä oikeasti aika ikävää se, että ne on niin saakelin hyviä tappaa eläimiä. Ja se ei ole kaupungissa vaikka mikään ongelma joidenkin rottien ja muidenkaan. Se on niitä hyvä, niitä kantoi pitää. Pitää hallinnassa, mutta lintui, pikkulinnut. Bro, siis yksi aamu mä heräsin, kesällä, että mulla auki nämä ikkunat. Joo. Tässä oli vain yksi kuollut lintu, vaan makas tässä näin. Ja sillä oli niinku niskat vääntynyt. Ei mitään ulkoisia jäljellä. Siis se oli ollut nopea keissi. Että ne on oikeasti hulluja tappoja. Tosi linnuista se voi olla vaikea nähdä, kun niillä on se höyhenpeitä. Että miten sitä niin, on runnottu ja rikottu. Se voi olla, mutta ainakaan ei ollut valunut mitään edes verta mihinkään lattialle. Kissoilla. Ei aina tekee tuolle, katso se on reviirimäärä. Kissoilla, kun kynnet on niin terävät, niin ne saattaa helposti puhkaista esimerkiksi linnun keuhkon. No, mä en kertonut ikinä, mutta toi musta kissa, se vahingossa se kynsi osui tuohon hamsteri, mikä meillä oli. Toppoksi sä? Anteeksi, että nauraa. Se oli vahingossa, niin mä haluaisin Neron tietää sen päässä, että mitä se
tapahtui. Siis katso, siinä oli semmoinen lastikupu tuossa päällä, että, niin, mutta se oli saanut aukon, sitten se oli laittanut sen tassun näin. Joo. Sitten se hamsteri, kun mä otan sen tälleen näin, se luuli varo, että se on minä. Mutta se yritti niinku ottaa sen, mutta sitten tulee kynnet vahingossa, se oli raapissa sitä, niin sitten se oli delannut sitä. Mä nauraa. Joo, ei mä tiedä, ei voi mitään. Mä oon tosi pahoilla. Se oli sen kohtalo, ei voi. Mutta se eli ihan pitkän elämä. Minkä eikä sanoa se kuoli? En mä muista. Tämä porukasta on omistettu se. Se on haudattu tuonne metsään. Se on, joo. Tehtiin rituaalihautaa. Se on hyvä käsi. Mulle kyllä oikeasti yksi sellaisia tosi formatiivisia tai ikäviä, melkein traumaattisia kokemuksia oli. Mä olin varmaan 7-8, ehkä jopa nuorempi. Ja yksi meidän kissoista oli tappanut linnun. Ja sitten se kuoli mun käsille. Se ei ollut, se ei ollut kissa, vaan se oli käpytikka, oli ollut ryöstämässä linnun pönttöä. Yeah. Taisi olla talitiainen tai sinitiainen tai joku muu tämmöinen tosi pieni ja sinänsä harmiton ja söpö. Ja sitten mä yritin estää sitä. Sitten se käpytikka nokkasi sen kuoliaksen. Sitten se hengitti sen viimeiset hengenvedot ja vuosi verta mun käsille ja se oli... Yeah. Se oli rankka. Se oli eka kerta, kun mä näin, että maailma on tiedätkö, epäreilu ja sä et voi aina tehdä, vaikka sä yrittäisit kaikkes, niin sä et voi vaikuttaa siihen. Sillä tavalla. Se on kyllä, mutta se oli jännä. Mä yritin sen jälkeen ritsalla monta päivää tappaa sitä käpytikkaa. Ei, mutta se on toi... Mut se oli jännä, että se kuoli sun kädessä, koska oli yksi keissi tuossa, missä oli lintu, kun tässä on näitä pihlajamarjoja. Ne on lentänyt ikkunaan päin, sitten oli kasa, niitä oli sellainen parvi, niin kuin kuollut osa vielä sähti tälleen. Mä otin sen yhden, yritin niin kuin pelastaa, mä otin käteen. Se lensi mun kädestä pois, niin kuin viimeisillä voimilla, sitten se kuoli heti sen jälkeen. Et ne eläimet yleensä tykkää niin kuin, päästä pois omassa rauhassa. Yleensä aina kun eläin tietää, että se on kuolemaisillaan, se menee johonkin omaan nurkkaan ja se kuolee yksin. Ja sanotaan sama ihmisilläkin oikeasti, se pitäisi tehdä, että sä sanot niin kuin hyvästi tai läheisille, jos on mahdollista tälle, mutta sitten sä niin kuin eristäydyt ja sitten sä kuolet yksin omassa rauhassa. Et eläimillä se on, niin kuin, se on tosi vaistomaisesti jo niissä kiinni, se ne tykkää kuolla niin kuin yksin, mutta se oli jännä, että se varmaan tykkäisi olla siinä kädessä sitten. Se on. Ehkä. Yeah. Ihan mielenkiintoista. Tää on turvata paikka. Joo, tuossa on sinisellä tietoa vieressä. Siellä on siis yli 100 niin kuin tuollaista huumeriippuvaista. Joo. Mä itse asiassa, mä asun tässä lähellä kanssa. Yeah. Ja mä puhuin tota... Te olette muuten melkein naapureet. No niin. Mietti tuolla puolella. Tuolla rajatorppuopäin. Mutta mä en siellä paljon mitään epämääräistä nähnyt. Mutta aina välillä... Sun pyörät vaan katoaa. Mulla on 2 pyörää kadonnut jo. Alle vuodessa. niin mä ehkä hankin enää uutta pyörää. Mullakin sähköpotkulauta katossa. Joo, näet sattuu. Joo, mutta se pyörän katominen on paljon vähemmän paha kuin joku pahoinpitelyt ja puukotukset ja muut. Mut mitä mä olin sanomassa? Niin, aika paljon kyllä näitä juoppoja ja huumeiden käyttäjiä ja muita, niin niiden kanssa on tullut erinäisiä niin kuin, kohtaamisia. Etenkin just vaikka kun juoppo on kaatunut, tiedätkö, bussipysäkille ja sitten vennataan ambulanssiin. Sitten yhdellä oli reppu täynnä pilveä ja sitten se oli ihan paskana. Ja ihmiset oli soittanut ambulanssin. Mä tulin siihen silleen, että siinä oli ihan hirveä määrä ihmisiä. Ja kukaan ei tuntunut niin kuin tietävän, mitä tehdä. Sitten mä sanoin vaan, että menkää niin kuin, tiedätkö, kotiin ja jäin sen juoponkaan. Sitten se oli silleen, että mun on pakko päästä pois täältä. Mulla on reppu täynnä pilveä. Sitten se näytti sen mulle. Sitten oli silleen, okei. Sitten mä soitin sen ambulanssin pois ja tilasin sille taksin. Mä tiedän, missä on enää. Sä koskaan miettinyt, että aiheutit sen kuolevan? Kyllä mä oon, mutta kun se halusi sitä niin paljon. Tiedätkö, se oli maannut monta tuntia sillä, että se ei ollut vastannut niiden ihmisten niin kuin, kontaktiin. Mutta sitten kun se virkos, niin sitten se nousi itse ja lähti kävelemään. Niin mä ajattelin, että se oli tietyllä tavalla reilumpaa sille. Ja sitten me käytiin hyvä keskustelu siinä, koska siis se ambulanssi ei... noin 45 minuuttia ollut tullut, mä alkoin epäilyttää, että kukaan ei ollut edes soittanut sitä. Niin sit, kun mä peruin sen ambulanssin, niin en edes sanonut, että oliko sinne tulos vai ei.
Mut sellainen. Kaikkea hyvää sellainen story. Joo. Mä olisin vaan ostanut ne pilveet ja siinä. Ota tässä vähän rahaa, anna se reppu. Nyt sä oot turvassa. Mikä on sun lempisalaliittoteoria? Niitä on niin paljon. Niin, sen takia just. Voidaan kerro mennä, joku hyvä. Voidaan mennä top 5 myös läpi. Jep, joku mehukas. No salaliitoista. Ehkä enemmän, pitää miettiä mitä lasketaan nyt salaliitoiksi, mutta ehkä se, että jonkinlaiset interdimensionaaliset henkiolennot oikeasti vaikuttaa täällä, alienit oikeasti vaikuttaa täällä, ohjailee kaikkia. Jotkut on jopa niin kuin David Icke-tyylisiä juttuja, niin ne on ihan kiinnostavia juttuja. Ne on kiinnostavia. En mä tiedä yhtään niistä, mutta ne on kiinnostavia juttuja. Tiedätkö sä Von Dänikänin? Erik von Däniken, joo. Se on kans silloin kovia juttuja. Silloin liittyy vähän tuohon samaan, mutta sen pointti on enemmän, että uskontojen pohjana on alienit. Ja sitten yksi salaliitto on myös historia, että niinku salattu historia, että mitä oikeasti historiassa on tapahtunut. Mm. Siitäkin on paljon juttuja. Ja miten pyramidit rakennettiin ja miten oikeasti noi tartaria salaliitto, en tiedä, tiedättekö te niistä? Ei. Ette tiedä, tutustukaa niihin. No kerro. No se salaliitto menee niin, että jos katsoo näitä satojen vuosien takaisia kirkkoja, rakennuksia ihan älyttömän, niin kuin ihan tämän länsimaissa, Venäjästä, Euroopasta, Yhdysvaltoihin asti, niin jengi on miettinyt, että hetkonen, miten nämä on niihin aikoihin rakennettu tällaista, mitä nykyäänkään ei enää niin pystytä tehdä, eikä rakenneta hevosilla, vaunuilla, mutasissa maissa. Niin kuin ne on vaan miettinyt, miten toi on mahdollista. Niin kuin ne on miettinyt, että siihen aikaan oli oikeasti sivistynyt kulttuuri. Sitten monissa rakennuksissa on viittauksia, että on käytetty massiivisia akustiikkaa, teknologiaa, millä ollaan saatu tiettyjä värähtelyjä ja kirkon kelloista ja antenneihin. Ja ne myös tuodaan viittauksia Intian temppeleihin, missä ne näyttää todella, siis jos tutustuu noihin Intian temppelien arkkitehtuuriin ja millä tavalla siellä on niin ihmeellisiä, siis siellä on niin kuin yhdestä kalliostakin, kokonaista kalliosta rakennettu temppeleitä. Siellä on ihan ihmeellisiä temppeleitä rakennuksia. On miettinyt, miten nämä kaikki on tehty, että tässä on pakko olla jotain hullua teknologiaa käytetty. Ja nämä asiat, mitkä nämä salaliitot saa mun mielenkiinnon tosi paljon kiinnostumaan, mitä oikeasti, mä en usko yhtään siihen historiaan, mitä virallisesti opetetaan. Moni narratiivista on jo nyt kaatumassa aika paljon, että esimerkiksi toi, joka aina on myös Netflixissä oma dokkari ja Joe Roganissakin vierailee aina toi Hancock, niin silloin se on tuonut hyviä asioita esille, että miten oikeasti ihmissivilisaatio menee paljon kauemmas kuin se 100 000 vuotta sitten. Mutta sitten on myös salaliittoteoriat, että esimerkiksi se on niin vanha edes niin nämä hommat. Ja en tiedä, mutta historia on niin mielenkiintoinen. Kaikki salaliitto, mikä liittyy muinaishistoriaan ja jopa niin kuin satojakin vuosia taaksepäin, ne on aika mielenkiinnon kohteena mulla. Mikä on joku sellainen salaliittoteoria, johon sä uskot 99%? No, moni on käynyt todeksi, ota mä mietin. Varmaan se yhden maailmanjärjestys salaliitto, että kaikki yritetään saada yhden maailmanjärjestys toimeen, koska... Niin kuin yksi kokonainen maapallon valtio. Joo, koska siitä on puhuttu niin kauan. Ja sitten kun katsoi koronarajoituskeissiä, yhtäkkiä kaikki maailmat samaan aikaan oli messissä siinä, että mä mietin hetkoneen, toi vähän outo juttu. Niin sekin vähän niin kuin vahvisti sitä, että voi olla, että kaikki maat oikeasti tekee omalla tavalla jonkinlaista yhteistyötä uuden maailmanjärjestyksen luomiseksi. Mutta nyt sitten taas kun katsoi nyt tätä meininkiä, nythän tässä on niin kuin jakautumassa kaksi eri puolta, mitkä molemmat puhuu uuden maailmanjärjestyksen puolesta, Venäjä, Kiina, allianssit ja Lähi-Itä, Afrikka ja sitten Eurooppaa ja noi Pohjois-Amerikka, Etelästä ehkä jotkut. Niin mä en tiedä, onko nämä kaikki, välillä mä mietin, kun mä oikeasti mietin välillä tosi
omasta mielestäni vähän niin kuin tosi diipisti. Mä mietin kaikkia vaihtoehtoja. Ihmiset ei välillä, niillä on niin sulkeutunut mieli tai muuten, ne ei ajattele niin kuin kaikkia vaihtoehtoja. Mä mietin välillä, mitä jos kaikki on näytelmää välillä. Mitä jos, niin kuin, mitä jos kaikki on vaan, että, niin kuin näet, että nämä kaikki maat esittää, että ne vaan taistelee toistensakaan. Ja mitä oikeasti on joku tuolla, joka päättää oikeasti kaikista asioista. Ja no, on mielenkiintoisia ajatuksia vaan hautaan mielessä ihan muuten vaan. Mutta mä tykkään aina pitää kaikki asiat avoimena. Mm. Niin kauan kun sä et pidä, ei toi ole mahdollista, niin et sä pysty käyttämään sun koko potentiaalia ihmisenä, jos sä suljet jotain tiettyjä asioita pois. Että ei ole mahdollista, jos ei sitä voi niinku todistaa millään tavalla. Mm. Jep, saksalainen filosofi, jota mä oon lukenut paljon viime aikoina, Arthur Schopenhauer, sanoi näin. Ajatteleminen on aina energian käyttämistä, tämä me kaikki ymmärretään. Ja lähtökohtaisesti ihminen, niin kuin muutkin eläimet, niin on tätä energiaa optimoiva. Niin se on varsin ymmärrettävää, että suurin osa ainakin ihmisistä näkee ajattelun semmoisena yleisesti ottaen välteltävänä asiana. Niin tämä varmaan myöskin ehkä selittää sitä tietynlaista apaattisuutta siihen, mitä tällaisiin, sanotaan nyt niitä vaikka salaliittoteorioiksi, vaikka siihen liittyy niin kuin mikä vaan vaihtoehtoinen informaatio, niin mitä enemmän se johtaisi siihen, että sä joutuisit uudelleen miettiä asioita, niin sitä vähemmän houkuttelevalta se vaikuttaa tällaiselle ihmiselle, joka näkee ajattelun rasittavana asiana. Mitä se myöskin tietyllä tavalla, se myöskin objektiivisesti on. Tiedät sä, kaksi shakin pelaajaa korkeammalla tasolla polttaa niin kuin 20 kilsan lenkin verran kaloreita vaan siihen ajattelemiseen, niiden siirtojen ajattelemiseen. Niin toi oli mulle tosi mielenkiintoinen, joka laittoi paljon, yhdisti paljon pisteitä mun mielessä siihen, että miksi niin monet käyttäytyy sellaisella tavalla ja miksi esimerkiksi salaliitot saa semmoista vihaa usein. Että ihmiset on tosi halukkaita kertomaan sulle täydellä 100% varmuudella ilman mitään todisteita ja tutustumatta siihen asiaan ollenkaan, että se ei ole niin. Niin mä luulen, että se on se, että jos niin olisi, niin he joutuisi miettimään uudestaan niin paljon asioita, että se ei vaikuta heidän mielessään järkevältä tavalta käyttää resursseja. Mä en tiedä, mitä mieltä sä oot tosta. Se on mielenkiintoinen perspektiivi. Ennen kuin mä menen tuohon, niin mun olin Litteen maasalaliittoteorian, se on itse asiassa mun lemppari kaikista, Litteen maasalaliitto. Okay, mutta ei se ole se 99%, niin kuin uskot sä siihen 99% varmuudella? En mä voi laittaa prosentteja, mutta sanotaan, että mun pitäisi lyödä veto omaisuudesta, ehkä ei hengestä, niin mä löysin Litteen maan puolesta vetoa. Miksi? Voidaan mennä kohti, mutta tuohon energian juttu. Mä pidän ton korvan takana. Joo, sen jälkeen voidaan. Mutta on totta, ihan kun tekee kaikenlaisia jooga-juttuja perehtynyt näihin juttuihin, niin siinäkin sanotaan, että puhuminen kuluttaa energiaa, ajatusenergiaa, kaikki, jos sä oot hiljaa, niin energia ei pois, ei kato, ei muuttaa muotoa. Et yksi tapa, missä voit energisoida itsesi, on vähemmän puhua ja vähemmän ajatella, että pääsee siihen mindfulnessiin, vähemmän ajatella ja syvät hengitykset. Mutta just se, että nämä kaikki on energia, jengi ei ymmärrä. Kaikki tämä käden liike, puhuminen, ajatteleminen, kaikki. Jos ne vähentää, niin se energia alkaa transformoitua täällä sisällä, kun se ei pääse normaaliin tapaan kuluttamaan sitä ja sitten sä pystyt käyttämään sitä paljon paremmalla tavalla. Ja ihmiset aliarvioi oman voimansa ja oman energiansa, mutta tämä menee sitten vähän enemmän muihin juttuihin. Mutta joo, niin siihen liittyy se maahan. Miksi sä löysit sun omaisuuden vetoa sen puolesta, että meidän maailman Litteä? Koska mua ei vakuuta todisteet maapallon pyöreydestä. Enemmän vakuuttaa se, mitä mä tunnen, koen, näen. Ja kun mä sanon luottamus ansaitaa, ne tahot, jotka väittää maan olevan pyöreitä, ei ole ansainnut mun luottamusta. Ja tämä on semmoinen asia, että se tietenkin kuulostaa yhtä hullulta kuin pyöreä maapalloteoria kuulosti keskiajalle ihmiselle tai kivikaudella ihmisille, että hei, tiesit sä, että sä elät
pyöreässä pallossa, missä on semmoinen mystinen gravitaatio, joka pitää Maltameren kasassa, mutta mä voin todistaa sitä, se on vaan teoria, väite. Ja sitten se pyörii näin, sä et vaan tunne sitä, kun kaikki vaan menee kolahtaa niin hyvin. Sitten vaan menet eteenpäin, sinkot eteenpäin, kato tähdet näyttää, että ne on paikallaan ja tuolla pohjan tähkai. Se menee ja sitten kato aurinko ja kuu, ne näyttää, että ne on saman kokoisin, ne ei oikeasti, se vaan johtuu siitä, kun aurinko 400 kilsaa kauempana, 400 kertaa isompi kuin kuu, että se näyttää, ja kuun pimeä puolta sä et ikinä näe, koska se pyörii just silleen kaikki, että se on just silleen, että sä et vaan näe sitä pimeät puolta ikinä. Ja tää on totta, ja sitten että se kivikautinen ihminen, mä olisin aikamatkusta on sanonut ton, se on sanonut, että meidän hoitoa, tiedätkö, mikä sun ongelma on. Niin kato, tässä perspektiivissä pitää katsoa, että miksi ihmiset ennen piti, ihmiset, jotka rakensi pyramideja, ihmiset, jotka teki hulluja juttuja, ne piti maata liitteenä. Sitäkin voidaan miettiä, mutta sitten kun alkoi katsoa satelliitti, kerran googlata satelliittikuvavideo, ei löydy mitään oikeaa juttua. Ja sitten vähän alkaa perehtyä pikkuhiljaa, niin sitten alkaa huomaa asioita. Me katson näitä sääpallovideoita, jotka menee ylös ilman kalansilmälinssiä, semmoiselle korkeudelle, missä pitäisi näkyä kaarevuus selvästi, ei näy mitään. Sitten mietit, okei, onpa outoa. Sitten alat katsoa näitä kuulaskeutumisanalyysejä ja muita. Sitten pikkuhiljaa vähän palapelejä pistää yhteen, niin huomaa aika paljon hälytysmerkkejä. Ja onhan näistä keskustellut paljon netissä, ne, jotka ovat vähänkin edes niin kuin perehtynyt salaliittopiireihin tai näihin juttuihin, niin kyllä on huomannut nämä jutut, mistä mä puhun. Mitä? Tämä on tietenkin, mä oikein tiedä, missä mä lähtisin liikkeelle tässä. Jos mietitään sitä, että kuitenkin pitkälti niin kuin lähes koko tiedeyhteisö olisi sitä mieltä, että maapallo on pyöreä, niin olisiko se sitten mahdollista pitää yllä sellaista ikään kuin salaliittoa, että ne kaikki valehtelisi siitä? Niin, mulle sanottiin monta vuotta, kunnes tuli toi koronakeissi, sitten mulla oli tosi helppo sanoa, ei, no kattokaa, miten oikeassa ne oli. Koronassahan on niin, kuitenkin, sulla on oikeat asiantuntijoita ja niin, tutkijoita. Niin, Fauci oli joo, ja sitten Mika Rämet oli tosi hyviä asiantuntijoita. Niin, mutta siis sulla on myöskin oikeita asiantuntijoita, jotka on puhunut samoja asioita koronasta kuin mitä sä oot puhunut. Ja on ollut rokotteita vastaan. On ollut koronarajoituksia vastaan. Joo, muutama löytyy. Niin. Joo, ja sitten jos me mietitään sitä aikaväliä, mitä meillä on vaikka ollut satelliittiteknologia, niin todennäköisesti vaikka 30 vuoden päästä tosi paljon isompi osa näistä tutkijoista tulee olemaan sitä mieltä. Varsinkin se on tosi ymmärrettävää etenkin nyt, kun siitä on vähän aikaa ja on suuret poliittiset intressit sille, että teiltä vaan lakastaan vaikka korona nyt maton alle. Ja kansalaisetkin on tyytyväisiä, koska ei halua ajatella sitä, koska ajatteleminen vie energiaa. Mun on vaikea nähdä sitä, että mikä se insentiivi olisi niin sille, että kymmeniä vuosia ja kymmeniä tuhansia ihmisiä osallistuu tuollaiseen salaliittoon niin, että siitä ei niin kuin löydy sit mitään oikeastaan ihmisiä, jotka breikkaisi siitä ulos. Siihen on moni syitä. Ekana tähän salaliittoon kiteytyy paljon Etelämanner, Antarktis. Se on oma salaliittonsa siitä. Siinähän, se on ainoa paikka maailmassa, missä lähes kaikki maat on sopinut, tehnyt Antarktis Treatyn, että sinne vaan pääsee tutkijat, kukaan muu ei pääse sinne. Se on ulkopuoliset kielletty. Ja sitten jos katsoo sitä Litteenmaan karttaa, niin siinä se, on niinku se menee niin, että se reunat on se Antarktis. Ja sitten tästä tulee se, että miksi kukaan tekisi näin ekana. Kukaan ei tajusi, että periaatteessa se raja meni siellä Antarktiksessa. Kaikki halusi mennä sinne sitten katsoa, mikä meininki on. Ja toinen on se, että NASAn budjetti, oliko se päivässä 40 miljoonaa paljon. Ihan hullu summa, että tämä on iso business myös. Että pistetään noita ja satelliitit muuta, joo, miten netti kaikki toimii. Me vaikka Espoon kansallispuistoon, katso miten hyvin verkko toimii siellä metsän keskellä. Ja varmasti on teknologia, millä niin kuin toi Elon Muskin toi Starlink ja tällaiset, että pystytään niin kuin hyödyntämään niin kuin ylhäältä päin satelliittiyhteyksiä ja muita. Mutta nämä on oma juttunsa muuta, mutta se on niin outo, että ei ole mitään satelliittioikeita kuvia avaruudesta. Ja ei ole ISS, ei ole mitään live, missä näkyisi vaikka auringon pimennys, kuun pimennys tai ei näkyisi yhtään mitään. Että siellä on paljon kyseenalaistettu ja herättäviä juttuja. Ihmiset on vähän miettinyt, mitä nämä jo kuplat avaruudessa videoissa ja muuta. Mä en tiedä. Ja kun tehdään näitä sukellusjuttuja veden alla ja miksi onko se niinku siellä kuvattu, mistä kuplat tulee sieltä vai mitä ne kuplat on, mä en tiedä muuta. Mutta
tämä on niin syvä salaliitto. Mä suosittelen, että oikeasti kiinnostaa tietää, mitä liitteenmaa teoreetikon päässä pyörii. Niin kattokaa sellaiset dokkarisarjat kuin Level, ei Leveli, vaan Level. Niitä on kaksi eri, kerrotaan vaan Level Flat Earth. Tuleeko Leveli podcastin nimi tästä myös? Ei tule. Se on toi eri juttu. Se on vaan, me ollaan vaan eri leveli. No ei, mutta ehkä se tuleekin, ei tule. Mutta me ollaan tehty analyysi, ne dokkari löytyy myös meidänkin kanavalta, jos kirjoittaa sinne Leveli-kanava YouTube-hakuun, kirjoittaa Litteemaa tai Leveli, Level, niin se pitäisi tulla sieltä. Mutta mä suosittelen katsoa ne on hyvin tehty dokkari, ne pistää funtsimaan niin kuin asioita, ja, koska päältä päin, joka ei tiedä yhtään mitä hittoa tai kaupunginvaltuutta pitää sitä Litteemaasta ihan tosissaan täällä. Niin mä ymmärrän itsekin, ja moni Litteemaa teoreetikko, jotka on alkanut uskoa siihen tai tietää sen, niin ne on aluksi halunnut debunkata sen, mutta kun on vaan tutustunut enemmän, niin on sellainen hetkonen, niin kuin jokainen tässä murenee. Ja sehän sanotaan, että jos valhe on tarpeeksi iso ja pitkään toistetaan, niin sieltä on vaikeampi kumota. Mä sitä mieltä, pitäisi olla niin kuin Yoda, tyhjänä eka mielesi ja sitten katso asiat uudella katsella. Ja sille mä oon tehnyt monessa tapauksessa ja se on antanut mulle uusia perspektiivejä. Tuohan sitten tarkoittaisi, että koko astrofysiikan esimerkiksi alue ja tutkimus olisi kokonaan niin kuin feikattua. Mun on jotenkin vaikea käsittää, että mitkä ne hyödyt tuossa. Niin mä haluaisin kysyä. Mä en vieläkään, ja se toi Antarktis-asia, jos siellä olisi tosiaan niin kuin maapallon reuna. Siis niin, olisit tietysti kartan, miten se toimii. Joo. Niin. Siis, selitä mulle. Joo, siis muakin kiinnostaa nämä asiat, ja löytyy semmoinen Nikon P900 teleskooppikamera. Silloin me ollaan katsottu tähtiä sillä. Kirjoitan nyt vaan Nikon P900 tai Nikon P1000 Stars YouTube-haku. Sä näet, zoomat siihen kameraan, nyt kun on niin kehittynyt teknologia, zoomat tähtiin, sä näet, näyttää joltain vilkkuvit valopalloilta, ei näytä yhtään fyysisiltä. Sä mietit, mitä nämä oikeasti on. Ja sitten se virallinen selitys on, joo, kun ilmakehä tulee ja jotain pälä, se on ihan hevon paskaa se selitys. Jos oikeasti sä katot teleskoopilla tai katot teleskooppikameroilla, tähtiä, niin ne on jotain ihan muuta kuin fyysisiä juttuja. Niin sekin on mielenkiintoista, ja mä voin sanoa, että haluat tietää motivei muuta, miksi tämä, mä sanon, että tämä on ehkä isoin salaliitto koskaan. Ja sekin on aika outo juttu, että silloin kun tämä salaliitto lähti liikkeelle 2012 aikoihin, hieman sen jälkeen, mä en tarkkaan muista, about 2012, meni vuosi kaksi, YouTube alkoi sensuroimaan niitä. Ja se löytyy kirjoittava YouTube Flat Earth, sen ne alkoi sensuroimaan niitä ja shadowbannaa niitä, ja niitä hausta, jos nyt kirjoitat Flat Earth, tulee vaan pelkkiä naurujuttuja, se on vaikea löytää enää mitään oikeaa sieltä, niin toi herätti myös vähän hälytyskelloa, että mikä juttu tämä nyt on. Tässä on niin paljon juttuja, että muistaa kaikkia asioita, mutta joo, ja sitten myös Neil deGrasse Tyson, Joe Rogan halusi sen haastatteluun niin kuin periaatteessa isointa Litteemaa teoreetikkoa, niin kuin tunnetuinta niistä, joka on, niin kuin, se on super asiantuntija tässä jutussa. Se on tehnyt sen kirjan 200 todistetta Litteestä maasta. Sekin on hyvä, voitte googlettaa sen. Eric Dubey 200 Proof Flat Earth. Kirjoittakaa, varmasti löydätte jollain hakukoneella. Niin se suostui aika haastatteluun, mutta sitten se lopulta peruseen. Et me ei saada mitään avointa debattia niiden parhaimpien tutkijoiden kanssa tästä asiasta, niin sekin vähän on mielenkiintoinen juttu, että jos se on niin naurettava teoria, se on niin helppo debunkkaa, niin miksi kukaan ei tule haastaa tai väittele sellaista ihmisten kanssa, vaikka sillä on paljon kysyntää jopa maailman suositummat podcastissa. Tiede on haastamista. Sehän on, niinpä, väitellään ja haastellaan. Tosin Neil deGrasse Tyson ei ole missään ehkä määrin se ihminen. Joo, se on samaa mieltä, se on näyttelijä, niin me sanotaan sama juttu, mutta sillä ei mennä sellainen showmies. Mutta silti ei löydy ketään, mistään astronomikolle, mistään tulee väittelemään sellaisen kanssa. Niin toi on outo. Tiede on just sitä, että mennään ja niin kuin kerrotaan, miten homma on ja vakuutellaan toista. Niin kauan kuin tiede tällä tavalla väistelee asioita muuta, niin ei se vakuuta mua. Kun mä sanon luottamus ja vakuutus, niin kuin se ansaitaan. Ei sitä ansaita sillä vaan, että ei tulla, kun haastetaan, niin ei tehdä mitään. Vaan pitäisi, varsinkin jos sulla on kysyntää, siis maailman suositummassa podcastissa ja muutenkin, jos sä katsot niitä, jos saadaan pienikin väittely järjestetty edes tavallisesti, niin se kerää hulluja näyttökertoja, niin miten tällainen asia me ei voida saada? Kuka hyötyy siitä, että me uskotaan maapallon olevan pyöreä?
varmaan ne, jotka on jotain piilotettavaa Antarktiksen alueesta. Mä en tiedä, siellähän kävi se Admiral Brut, mä muistan, mikä se sotilasarvo on suomeksi, mutta kuitenkin tyli kenraali Amerikasta. Sehän teki tutkimusmatka sinne, se on Yhdysvallan kokoisia alueita, mitä ei ole tutkittu ollenkaan ja kaikkea muuta mielenkiintoista juttua. Voitte katsoa se haastattelu YouTubesta. Ja sitten on paljon spekulaatio herättänyt sieltä Antarktis, on jotain vanhoja karttoja, missä näkyy, että se olisi oikeasti lämmintä. Ja sittenhän siellä on ollut joskus ainakin, ja sitten ollut se joku, oliko se Vostokjärvi, mikä, että siellä on jotain kuumia lähteitä ja muuta, että siellä olisi oikeasti elämää ja kaikkea muita juttuja. Mä en tiedä yhtään, että siellä olisi jotain jäävalle ja muuta. Mä en tiedä, se kuulostaa oikeasti joltain niin kuin sadulta, mutta mä uskon, että kaikilla sanonnoilla on merkitys, ja mä uskon, että totuus on Tarua ihmeellisempi sanonta, niin siinä on totuutta mukana. Miten voitaisiin käydä sitten väittely vaikka tämmöisen liittää maan teoreetikon ja maapallon puolella olevan tiedemiehen tai teoreetikon välillä, jos se oletus on se, että kaikki ne todisteet maapallon pyöräydestä on osa sitä salaliittoa. Ja kaikki satelliittikuvat on osa sitä salaliittoa. Voi vakuuttaa, että laittaa vaikka live-striimi, missä näkyy vähän monella tavalla. Eihän se todistaminen ole vaikeaa. Kyllä se voi monella tavalla todistaa, että maa on pyöreä. Mikä riittäisi sulle todisteeksi? Mulle riittäisi vaikka pienoismalli maapallosta tälleen, missä vesi pysyy siinä kiinni ja se gravitaatio on siinä sisällä ja se toimii. Mä haluan nähdä, miten se toimii. Miksi me ei saada sellaista tehtyä pienoismallia maapallosta? Sitten mä oon vakuuttunut. Sä saatte veden pysyä siinä pallossa kiinni ja se pyörii näin ja sinko eteenpäin. Pienosmalli siitä mulle. Pum, se on siinä. Tai ihan mulle riittää pelkästään ISS, stadion live-striimi. Me nähdään kuun pimennys, auringon pimennys. Ihan perusjuttuja. Tai ihan vaan ikkunasta 24. Ne 24H-striimit on ihan naurettavia. Ne on 24H-striimejä. Sieltä näy, niin kuin, että missä se menee tällä hetkellä, miten me voidaan seurata niitä. Ei ole mitään ei ole semmoisia vakuuttavia. Jos on vakuuttavia todisteita, kyllä ne saa sellaisia hankittua meille. Ja sitten ne voi kumata esimerkiksi vaikka Erik Tubein 200 proof of flat earth, jos on ottanut 200 todistetta flat earthista, ne voi tulla yksitellen kumoon, että tämä ei pidä paikkansa koska näin, tämä ei pidä paikkansa koska näin. Mm. Ja sitten varmasti ei ne kaikki ole siitä kiinni sitten, että ne on osa salaliittoa. Siellä on semmoisiakin juttuja, mitkä on ihan tutkittuja juttuja lasereilla ja korkeusmittauksilla ja muilla, ne voi sitten kumata ne väitteet. Mm. Mä ainakin kuullut tällaisesta, tai nähnyt jonkun YouTube-videon tällaisesta flat eartherista, joka yritti laaserilla todistaa sen, että maapallo on tasainen ja valaisi laaserilla just jonkun pitkän vaikka järven yli. Ja sitten huomasi, että se laaser ei mennyt siitä läpi, eli mikä viittasi siihen, että maapallo on pyörä. Meinaat. No niin, sakki Matti. Ja se äijä muutti sen mielipiteen tavallaan, se todisti itsellensä ja vaihtoi sen mieltä. Ei mä tiedän tuon keissin, mutta siitäkin oli kyllä mikä tämä niin on. Varmasti siitä on keksitty. Sanotaan, että on tehty monta eri laser-tutkimusta tuosta. Jotkut näyttää oikein, jotkut ei. Mä en tiedä, mikä siinä on homma kyse. Onko se tehty kuinka hyvin ne sitten? Toinen, mikä on tosi mielenkiintoinen, mikä liittyy muuten tuohon, on se, että Tämä on ihan tieteellinen fakta, mutta se perustuu satelliittien keräämään dataa, niin mä en sitten oikein tiedä. Niin. Mutta ainoa tapa, millä me oikeastaan tiedetään, meren pohjan syvyys on satelliiteilla. Ja me ollaan huomattu, että me myöskin jatkuvasti pystytään mittaamaan meren pinnan ja sen pohjan vaihtelua toisiinsa, niin meret dippaa hieman mitä syvemmällä, niin kuin syvemmissä kohdissa ja matalemmissa kohdissa, sulla on vaikka vuori meren alla, niin se pinta tekee tällaisen pienen nousun. Ja vaikka Mariaanien hauta, niin se meren pinta on hieman matalempana siinä kohtaa. Mikä on tosi jotenkin mua yllätti tosi paljon. Koska jos sä katsot vesilasiin, niin ihan sama mitä kiviä sä laitat sinne pohjalle, niin se näyttää täysin tasaiselta pinta. Mitä toi mittaus oltiin tehty satelliiteen? Satelliitilla me tiedetään se pohja se, ja itse asiassa tiedetään myöskin se pinta, koska se pinta heijastaa. Nyt voit lähettää. Eli se on satelliittimittauksella. Joo. Okei, mielenkiintoista. Joo, se oli muutenkin yllätti. Se oli tosi epäintuitiivinen juttu. Niin oliko se siis Maarianhaminan haudassa ja missä muualla? Ei kun koko. Koko? Me pystytään nähdä koko maapallon meristä se, että se meren pinta mukailee sitä pohjan muotoa. Maapallo.
Mutta mä vaan yritän ymmärtää tätä, kun mä en ole tutustunut tähän maapallon tasaisuusteoriaan kauheasti. Ja kun mä yritän vaan pohtia mun mielessä sitä systeemiä, niin kun, että millä tavalla toi toimisi, mitä ajatuksia sitten heräisi siitä, miten maapallo on syntynyt, millaista systeemiä se on osa, onko muita planeettoja. Käytännössä pitäisi unohtaa samalla melkein kaikki muu, mitä mä olen oppinut. Universumista, fysiikasta, astrofysiikasta, tosi monista tällaisista asioista. Niin se mua vähän, niin se tuntuu tosi vaikealta edes tietää, mistä lähtee liikkeelle. Toi on se, kun sitä syytä sanotaan, niin ihmiset sanoo, että se yksi isoin syy on just itse asiassa se, että maailmankatsomus muuttuisi. Koska silloin kaikki tietäisi, että tämä on suunniteltu joku älykäs asia, koska on tällainen niin kuin suljettu maa ja ei ole niin kuin mitään eri planeettoja äärettömyyksiin tai muuta. Että tämä on niin kuin tehnyt joku älykäs luoja, että toimii niin kuin kupolimaisessa maassa, missä niin kuin kello toimii, maa ja kuu kiertää sitä. Ja että niin kuin tämä on niin kuin tehnyt joku älykäs olento. Siitä mä en tiedä, mutta ainakin älykkäästi tämä maailma on tehty. Katso, miten kukat kasvaa, miten geometria, kaikki Fibonaccit, kaikki toimii. Että mikä ikinä tämän kaiken on luonut, niin siinä on ollut älyä, superälyä mukana. Jep, mun lemppari, nyt mä itse asiassa onnistuin tuomaan mieleen, niin mun lemppari perustelu litteälle maalle tai lemppari insentiivi siitä, että miksi meidän haluttaisiin pitävän maapalloa pyöreänä. Ehkä fair niin kuin tällainen sisältövaroitus tähän, että mä oon ehkä yhä sillä kannalla, että tämä saattaa, maapallo saattaa kuitenkin olla pyöreä. Mutta kun puhutaan tästä liittämään maan teoreettikoskenestä, niin puhutaan siitä, että maapallon pitää olla pyöreä, koska sillä tavalla me voidaan oikeuttaa se, että jossain vaiheessa tänne hyökkää alienit. Ja sillä, että me saadaan, jos alienit hyökkää maapalloon, niin sillä me saadaan yhdistetty kaikki maailman kansat ja saadaan vihdoinkin se One World Order. Koska toi yhdistää kaikki kolme. Toi yhdistää liittämään maan, toi yhdistää tällaiset ufo-teoreetikot ja sitten toi yhdistää sen niin kuin One World Order, yhden valtion hallinnan. Tai noin kolme on just ne, tuossa mistä me ollaan puhuttu. Tuossa keila strike, joo. Boom, mitä sellaisen räjähdys. Tässä tarvitaan soundekkeja. Mikä Arni, sun lemppari salaittiteoria? Toi on haastava. Mun pitää palata tohon, koska mulla on yksi toinen kanssa. No kerro. Tässä mä vähän nolaa itteni, mutta sä tiedät varmaan tämän CIA Bin Laden jutun. Mä en ole niin perehtynyt varmaan, siihen, että... Se on mulle varmaan. Mä en ole perehtynyt ylhä. Niin siihen, että mitä on tapahtunut ennen 9-11. Ja sehän on ymmärrettävää, että Bin Laden on tavannut jotain CIA:n niin kuin contract-toimihenkilöitä ennen näitä iskuja. Mä en ole siihen perehtynyt niin paljon, mutta Osama Bin Laden tämä prosessi tai tämä tehtävä, jolla hänet NS tapettiin, on tosi mielenkiintoinen, kun hän ammuttiin sinne omaan compoundiinsa, jossa sitten lennettiin erikoisjoukot, lensi helikopterilla takaisin, olisiko se ollut nyt Pakistanissa olevaan tukikohtaan, jossain kuitenkin tuolla olevaan tukikohtaan, ja sitten siellä päätettiin, että siis lensi sen ruumiin kanssa sinne, ja siellä päätettiin, että nyt tämä ruumis pitää antaa jotenkin niin kuin perinteinen, tällainen oikeudenmukainen hautaus. Se mentiin ja tiputettiin Intian valtavereen ilman, että siitä löytyy mistään yhtään kuvaa. Ja sitten herää kysymys, että onko Osama Bin Laden oikeasti kuollut. Toi ei ole niin kuin salaliittoskenestä olisi pidetä silleen salaliitto. No, siis, on, niin mä oon tuo noobi salaliitto. Niin salaliitoskin on asteita. Joo, siis, on iceberg. Siis joo, siis on kaikkea, tiedätkö, vaikka että Trumpin vaimo on se prinsessa Diana oikeasti ja on vaikka... Ja sitten on vaikka Biden, Jim Carrey esittää Bidenia ja sitten on oikeasti. Ja sitten Anthony Bourdain on Epsteinin joku suku, näyttää samanlaisilta. Ja on siis on paljon, on Alex Jones, on Bill Hicks ja näitä, on kaikenlaisia. Sitten on nämä Michelle Obama on oikeasti mies ja kaikkea muuta juttu. Siis näissä on tasoja.
Nämä jutut vähän kyllä rikkoo sitä Schopenhauerin teoriaa, kyllä ihmiset selvästi tykkää, monet miettii vaikka mitä. Millä perusteella Michelle Obama voi olla, on mies? No, no se juttuhan lähti siitä. kerro. Ei, mä kerron vaan, kuuntele. Jos Epstein-keissi olisi 10 vuotta puhuttu, joo, kun pedofiilisaari, jengin vaikutusvaltaisesti menee sinne, kaikki olisi pitänyt hulluna, tiedätkö? Mm-hmm. Mutta se, mistä koko juttu lähti, oli semmoinen koomikko kuin Joan Rivers, tunnettu koomikko, naiskoomikko, Joan Rivers. Se on semmoinen juutalaista ostainen. Ja sehän tunsi paljon vaikutusvaltaisia ihmisiä. Se mainitsi, että kaikki tietää, että Obaman vaimo Michelle, että se on mies, Michael. Että kaikki meidän skenes tietää se. No ei se mennyt kauaa, kun se kuoli kauneusleikkausoperaatiossa ja sitten se homma lähti huuhun. Jengi alkoi katsoa kuvia, löytyykö mitään ja sinne alkoi vertailla asioita ja sinne katsoi puheita, missä Obama monesti vahingossa sanoo Michael Michelle. Ja sitten niinku siitä tämä homma lähti. Et yleensä salaliitossa on aina joku juttu, mikä käynnistää sen homman. Mm-hmm. Niin toi oli sellainen juttu, mikä sit niinku käynnisti noi jutut sitten. Eikö Obama on myöskin homo? Se on se, mitä ollaan nyt paljon sanottu. Niin, mutta eikö tämä Obama on homo osa tätä salaliittoa myöskin? Vai niin. onko sekin niinku newbie level salaliitto? Eikö ne vähän erillään, koska niin, mutta Obama on oikeasti mies, niin se vaikuttaa. Ne sopii hyvin toisiinsa, mutta ne todisteet on eri, koska ne Obama on homo. Perustuu niihin accountteihin niistä ihmisistä, jotka sanoo, että Obama on harrastanut seksiä heidän kanssaan, eikä siihen joo, no, eikä Michelle. Joo, sä tiedät sen. Niin siitä on tullut se, että se on homo myös. Mä en tiedä. Okay. Miksi sä et tiedä? Sä et ainakaan kohdannut Obaman. Miksi Joe Biden ja näyttelee Jim Carrey? Vai oliko se Bill Clinton? Siitäkin on analyysi. Eikana pitää muistaa, että mä sanon, että nämä teoriat menee näin. Että Jim Carrey oli Mask-leffassa ja sitten jengi sanoi, että Biden on niin kuin maski, että se niin kuin liittyy siihen. Sitten on kattonut kävelytyyliä Jim Carrey ja sitten verrannut Bidenin kävelytyyliin. Sitten on muitakin analyysejä tehnyt, ne on sanonut, että tämä voi olla oikeasti, että muistuttaa monella tavalla Jim Carrey roolissa niinku NS niinku Biden asussa. Valeasussa, mä en tiedä. Ja näinkin voi nykään ei voi siis nykään valtamedia salaliittoteoria, välillä mentiin Putinin kaksoisolento oli tuolla tai tälle, niin nykään ei voi tietää, onko joku kaksoisolento, onko joku jotain muuta. Me eletään nyt maailmassa, ei mikään ei ole oikein sillä tavalla, niin kuin todellisuus, hahmotus alkanut vähän niin kuin blurraantua. Jotkut pitää kovasti kiinni, jo yhteiskuntatiede, tämä, mutta loppujen lopuksi jotkut asiat alkanut, nyt tulla niin paljon kaikkia ihmejuttuja, UFO-havaintoja, korkea tiedusteluomaisia alkanut puhumaan ja kaikkea. Pikkuhiljaa musta tuntuu, että se todellisuus, mihin ihmiset on niinku tottunut ja kiven kova pitänyt kiinni, niin se kattaa kaikki näiden teoria ja kaikki eri tulvien myötä vähän alkamaan niin sanotusti sekoittumaan. Näin mä itse ajattelen. Mä haluan vielä tietää, että miksi Donald Trumpin vaimo on oikeasti Princess Diana. No se liittyy näihin, mutta se kuuluu näitä 6 salaliittoteorioita. Ei. Se on semmoinen arka aihe, että YouTubessa siitä ei paljon kannata puhua. Kokeillaan. Mutta sanotaan näin, että... Jos sietät pois semmoisia pahoja sanoja. No sanotaan, että se koko Q-juttu liittyy siihen, että oikeasti tässä taustalla on niinku deep state ekana. Eli nämä paikset oikeasti ylläpitää kaikkea täällä salaverhoissa, että päättäjiä muita ja kiristetään ja uhkaillaan niin Epstein-tyylisillä jutuilla ja muuta. Ja näin. Ja että... Nyt olisi oikeasti varjossaan nyt sitten tällainen hyvien joukko liittoutuma, mihin liittyy kaikki Kennedyn perhe ja Dianat ja muut ja kaikki tällaiset. Trump on mukana tässä ja kaikki ja erikoisjoukot ja muut. Ja ne on yrittänyt nyt pimennossa tuhota nämä deep state-tyypit. Ja sitten on paljon tunneleita, missä piilotetaan lapsia ja otetaan niiden adrenalisoituu vertaina imeen ja tekee demonisia juttuja ja muuta. Kaikenlaisia hulluja teorioita. Ja että nyt nämä tunneleet räjäytetään ja nyt yritetään tehdä niin, nyt on monta vuotta jo taisteltu näitä pimeitä tahoja vastaan ja kohta nämä kaikki tuodaan julki ja kohta tulee niin kuin uusi maailma ja tällaisia. Tämä on se, ja se mikä on mielenkiintoista, että tämä 6 salaliittoteoria, hirveät sensuurit päällä, tästä ei saa puhua mitään. Ja tähän niin kuin... Eikö tästä ollut joku HBO-dokumentti?
Oli joo, mutta kun nämä dokkarit, ne on tehty sellaisella todella huonosti. Kaikki tämmöiset... Oh, ne on controlled opposition. Joo, kaikissa, joo. Kaikki tällaiset, Litteskin maski on tehty dokkarit, kato, se on tehty ihan naurettaviksi. Ne on sanottu kaikki hörhöimmät ja näyttämään ihan niin kuin huonolta se kuva antaa Litteen. Ja sitähän ne tekee, että jos on joku... Onko niin tämä Ylen dokkari sama sun mielestä? No sitä ihmiset kanssa luuli, että tuosta meidänkin dokkarista ne olisi tehnyt sitä samaa, mutta... Se ei ollut niin paha, mitä ihmiset kuitenkin kuvitteli, että se ei nyt ihan niin paha, mutta se oli keskustelu herättävää. Mutta tuota harrastetaan, että yritetään, jos joku juttu olisi NS, tämäkin on salaliitto, jos joku juttu on NS niin kuin tosi salaliittoa, niin sitä eikä yritetään, se maine yritetään pilata ja sitten shadowbannata ei kokonaan välttämättä sensuroida, mutta sitten sille kuitenkin puol sensuroida ja sitten sen jälkeen sensuroida. Että noit on eri tasoisia. Sitten kun on kuitenkin ollut salaliittopiireissä ja tutkinut paljon jo niin kuin ihan teini-iästä lähtien, niin kyllä sitä alkaa huomaa, että ne asiat, mitkä yritetään pimitellä tai mustamaalata, niin se huomaa selkeästi, että se alkaa hahmottaa paremmin, niin sitten huomaa, että näissä on jotain totuuden jyviä. Ja jos on joku salaliitto, missä ei olisi mitään totuuden jyviä, niin ne jätetään rauhaan. Vähän niin kuin fact check. Jos joku juttu on niin kuin, niin monissa turhissa jutussa on fact check laitettu, että sä tiedät, että okei, tässä jutussa on jotain, mikä triggeröi, että tässä on fact check aikaisemmin. Nyt nykään fact check on joka puolella, mutta silloin kun se aluksi tuli, niin ne fact checkit oli vaan niissä jutussa, missä oli jotain totuuden siemetä. Jos ei se ollut, niin ei olisi laittanut sitä fact check juttua siihen. Mm. Niin tuollaisista pikkujutuista, niin aina hälytyskellot soi. Sitten kun hälytyskellot soi, niin sitten sitä vaikea saada enää pois sitten. Se. Jep, mun lempi salaliittoteoria on se, että Hitler ei koskaan kuollut. Tämä on kyllä hyvä. Se on, se on tosi monille tosi tuttu, mutta ehkä niille, jotka ei tiedä. Tämä on myös varmaan level 1 salaliittoteoria. Se on niin, niin kuin level 1. Mut mä silti tykkään siitä, mä oon pahalla, niin mä oon vielä tosi matalalla levelillä näissä. Mutta uskotko, että se on Argentiinassa? Vaikea se sanoa uskoa. Eikö se ole Etelä-Mantereella vai? niin. Mutta Argentiina on lähin valtio Etelä-Mantereella. Niin, voi niin, niinhän on natsibunkkeri, että hän puhutaan Antarktiksi. Niin, mä olin just sanomassa, niin, että natseilla oli lentäviä lautasia ja niillä oli bunkkereita Antarktiksella. Sen takia ne meni Argentiinaan, kun sieltä on kaikista lyhyin matka Antarktikselle. Mutta katso, tämä on osa sitä salaliittoa, osaa yhdistää palapelejä. Jos sä aloitat yhdessä salaliitossa, mutta sitten sä aloit yhdistää asioita. Hetkinen, tämä meni Argentiinan natsisonti, että se toi beississä, mietit, okei, miksi tämä huijattiin tässä, mikä tämä motiivi on. Sitten kun sä alat hahmottaa, kun se on eri salaliittoja tutkittu, niin sitten sä alat yhdistää, tämä liittyy tähän ja tähän ja tähän menee täydellisesti. Sitten se on semmoisen kaavan muodostettu. Se voi varmaan olla ja sitten tulee silleen... se foliohattu pää. Ja niin se voi olla sellainen itsensä vähän... Se alkaa vähän ruokkia itseänsä. Joo, se alkaa jo, sitten se alkaa vähän yhdistää tahalteen. Mutta sen takia tässä pitää olla niinku rikosetsivä mieli. Kato, rikosetsivä ei ikinä usko sattumiin. Se pitää muistaa. Rikosetsivät ei ikinä rikosetsivä usko sattumiin. Rikosetsivä myöskin tarvitsee täysin konklusiiviset todisteet, mikä ei näissä salaliittoteorioissa yleensä täyty, vaan todisteiden puutetta todistetaan sillä, että sitä yritetään peitellä niin kovaa, joka ruokkii vaan sitä itseään, mikä on se yksi iso niinku haaste niissä. Tuo on totta, joo. Mutta mä halusin vaan tulla, mulle tuli mieleen toinen salaliittojuttu, joka liittyy alieneihin. Sä et kertonut sitä Hitler-juttuun, että joku kuuntelija. Hitler ei koskaan kuollut, koska ne luut, jotka siitä löydettiin, joita Neuvostoliitossa oli otettu Neuvostoliittoon, niin paljastui naisen luiksi. Ja me voidaan luista nähdä varmuudella, että onko ne miehen vai naisen. Tämä on käytännössä salaliitto. Mulla on yksi UFO-salaliitto, johon liittyy myöskin maapallon litteys, koska se selittäisi tätä. Ja johon nyt saattaisi, no anyway, kylmän sodan aikana, vai oliko se toisen maailmansodan ollut ihan lopussa, ei kyllä se taisi olla kylmän sodan aikana, tapahtui tällainen selittämätön keissi, jossa siis Alaskan alue oli tosi tärkeä, koska jenkit pelkäsivät, että Neuvostoliitto hyökkää sieltä. Niin oli isot beissit siellä ja oli vahva laivasto siellä. Ja tämä laivasto oli lähetetty Pohjois-Navan läheisyyteen ja nämä julkaistiin aika jokin aika sitten, mutta ne oli pidetty pimennossa tosi pitkään. Niin käytännössä tuollainen kokonainen laivue, tosi vahva laivue oli tuhoutunut käytännössä kokonaan selittämättömän vihollisen hyökkäyksestä, josta sitten monet on sitten ollut siitä mieltä, että se oli pakko olla
alienit, jotkut accountit siitä myöskin sanoi, että ne oli lentäviä lautasia, jotka tuhos näin, ja ne sit perääntyi, ja ne ampui ydinohjuksen sinne. Ja monta juttua on tosi epämääräisiä, mutta noin julkisia, että teidän kannattaa googlata ja fact-checkata toi, koska mä oon lukenut tosta niin paljon aikaa sitten, eikä se ole koskaan ollut mulle kovin tärkeä asia, jossain muussa, että se oli tosi kiinnostava juttu, josta lukee. Mutta sitten, jos natsit olisi painut, tiedätkö, etelänavalle, maapallo on pyöreä, eli etelänapa on myöskin, ei kun mä litteen, niin. Ja etelänapa on myöskin pohjoisnapa, eli Antarktis menee kokonaan ympäri, niin sit se olisi selittäisi ton kaiken. Tuli pari juttua mieleen. Joo, kerro pois. Ekana Tunguskan räjähdys on mielenkiintoinen juttu, että se räjähti semmoisella alueella, vähiten asutuin alueella niin kuin maailmassa. Se oli aika mielenkiintoinen juttu. Ja sitten UFOt tulee myös suurimmat havainnot, isoimmat tietenkin tulee avaruudesta, mutta veden alta. Sitten toinen juttu, kompassi, mun tuli tuohon litteeseen maahan mieleen, että kompassi on mieleen, kun se osoittaa sinne pohjoiseen. Ei yhtäkään video, missä joku menee kompassiinkaan ja siihen kohtaan, missä se lähtee pyöriin tälleen näin. Mutta sekin vaan tuli vaan mieleen. Sitten, nyt mä unohdin. Okei, mutta kuitenkin, joo. Ehkä, mä en ehkä vieläkään 100% tuosta litteästä maasta nyt myyty, mutta se on kyllä pakko sanoa, että eikö se ole niin, että näissä, eikö YK:n ja UNICEFin näissä logoissa, niin se maapallon kartta, kun siellä taustalla on, niin on litteän maapallon kartta. Joo, sekin on mielenkiintoista. miksi se on sellainen? Niin, miksi se on? No sekin on, että jos maa on pyöreä, okei, näin, niin aina maa kierretään näin päin. Näin päin ei. Aina selitys on, ei pysty, magneettihäiriö tai jotain liian kylmä, tai mä en tiedä mikä selitys, mutta ei ikinä näin päin. Aina ne menee näin päin. Se syy on se, että maapallo on oikeasti siis aika iso, ja nämä mantereet vaan sattuu menemään niin, että ne lyhyimmät reitit on yleisesti ottaen sellaisia. Tämä on mun käsitys. Okay. Kun 2/3 on merta, ihan sama oliko se litteä vai pyöreä, niin sitten ne lyhyimmät reitit on se lyhyin matka sen meren yli. Se on vähän liian hyvä yhteys. Mietin, eikö olisi siistiä ottaa se haaste vastaan, mennään näin päin maailmaan. Nyt. Miksi kukaan? Onko kukaan lentänyt vertikaalisti maailmaan ympäri? Niin, sitä just. Niin, Ari. Pitää aika lukea tosta. Mutta toisaalta sitten kuka vaan yksityislentokoneomistaja voisi periaatteessa koittaa tota ja nähdä maapallon reunan. Ei pysty, okay. Koska Etelämantereelle ei pääse. Normaali ihmiset ei pääse. Siellä on videoita, muun se Australian puolelta, kirjoitatte, mä kerron kohta millä hakusana, se meni laiva, yritti mennä sinne Etelämantereelle, sieltä tuli Australian sotalaiva, sanoi kääntykää pois, tai tulee pupum, niin tossa on se, että edes laivalla sä et pääse lähellekään sinne, niin miten sä pääset yksityisellä lentokoneella sinne. Kirjoittakaa Australia Warship Antarktis, pitäisi varmaan tulla sillä. Voinko mä kysyä vielä yhden perus geografia kysymyksen, että jos Antarktis on joka suunnasta, niin miten se toimii? Eli mistä kaikista maista sun pitäisi pystyä pääsemään Antarktikselle? Kaikki mitkä, jos on pyöreä maa, niin kaikki mitkä on täällä alhaalla, että Etelämantereen lähellä, niin sieltä pääsee sinne rajalle. Joo, mä ymmärrän sen, mutta jos se on litteä, niin sitten sä repäset sen sieltä auki tälleen. Aivan, okei, aivan. Joo. Eli sitten se tarkoittaa, että pohjoisnapa on yhä olemassa. Ei vaan pohjoisnapa, joo, mutta se on pohjoisnapa on keskellä kaikkea. Joo, pohjoisnapa on eli ihan keskellä. Eli Suomi aika lähellä keskellä maailmaa. Ja semmoinen ihan pieni. Niin, eli joo. Se on vähän niin kuin puhutaan, että osa maailman napa, niin me tavallaan ollaan. Niin kuin tossa on toi. Niin. Joo. Sen takia se on mielenkiintoista, että se kompassi osoittaa keskelle niin kuin keskelle maata periaatteessa niin kuin meidän teorian mukaan. Se on niin jännä juttu, miksi se mikä se on se pohjoinen magneetti, mä en tiedä. Ja toinen se, miksi tämä fysiikkapuoli menee, koska
mä haluaisin puhua tästä jonkun fyysikon niin kanssa, että miten toi voisi edes teoriassa. Mä en tiedä, mä oon vaan sivistymätön, vaan tällainen, joka vaan kertoo vaan teorioita. Mä en tiedä, ehkä siellä löytyy joku fysiikan laki. Mutta se on vaan mielenkiintoista vaan, että se on siellä pohjoisessa, se kompassi ottaa pohjoisessa. Mikä on sun lemppari, ehkä jos loppukirja, niin mikä on sun lemppari, me ollaan käyty aika läpi tämmösiä, niin kuin, no mun ja Arni osalta tämmösiä noobi level 1 salaliittoja, sitten saat sun kautta tuttasi kiinnostavampia niin kuin Joe Biden ja Jim Carrey ja Michael Obama, mutta jos pitäisi, mikä on sun lemppari Suomi salaliittoteoria? Onko Suomessa mitään salaliittoja? Täällä on kyllä outoja keissejä, mutta salaliittoja. Olisi mun pitänyt puskista miettiä, mitä kaikkea niitä on. No ehkä jostain poliittisista hahmoista jotain, mutta otas mietin. En mä tiedä, on täällä jotain omia outoja keissejä Anneli Auerista ja muihin juttuihin. No, ja sitten Baltzarista Lipposenkin juttuihin, mutta ehkä sanotaan nyt se ehkä ajankohtaisin salaliitto, mikä jokseenkin jotenkin tuotu esille ja ehkä voi myös kuvitella olevan niin kuin ihmisille sille ihan järkeenkäypä, on se, että Baltzar olisi ollut ns. Niin kuin Suomen Epstein. Kuka Baltzar siis on? Veijo Baltzar, eli tämä romanitaustainen tämmöinen ohja, siis tämmöinen näyttelijäohjaaja, mä en tiedä mikä se oikea virkanimike on, mutta kuitenkin tämmöinen kulttuuritaiteilija, jolla oli näitä nuoria NS, mä en tiedä mikä se nimike on, mutta kuitenkin näitä nuoria tyttöjä, jotka teki esityksiä, niin naisia, ja sehän oli STP:n kanssa, porukoiden kanssa aika tiivissä yhteistyössä ja sekin on mielenkiintoista, ei saanut mitään tuomiota 18 virkarikoksessa, missä oli törkeä lapsen ahdisteluista, vaikka ties mihin, ihmiskaupasta, mihin syytteisiin, ne kaikki meni käräjäoikeudessa pois. Mutta sitten joku tuomari sanoi, että se oli oikeasti ei ollut viaton ja muuta. Mä en tiedä, että mitä oikeasti on käynyt, mutta toi Veijo Baltzarin keissi on aika hämärä keissi. Ja mä voin kyllä ihan hyvin kuvitella sen, että kun se sai tukia valtiolta ja muuta, ja että se homma siinä on mennyt jokseenkin syy. Ja sitten on myös salaliittoja Niinistöstä, sen vaimon, miten se menehtyi ja tuli toi uskummi auto-onnettomuudessa. Ja on vähän tämmöisiä vaarallisia juttuja, ehkä niihin. Mä oon tuonut ne levelissä joskus jotain esille, mutta täällä Suomessakin tapahtuu kummallisia asioita, sanotaan näin. Ja sitten on ollut, no sittenhän se tunnettu on tämä, se yksi, oliko se 32 asteen vapaamuurari Suomessa, Juhani, mä muistan mikä se oli, mutta se puhui muurareista ja 2 viikkoa sen jälkeen Mönkijän onnettomuus kuoli. Ja en mä tiedä, paljon ihmeellisiä juttuja täällä Suomessakin tapahtuu, mutta me ei voi tietää, mikä se, niin kuin, se homma, eikä niin. Mutta näitä on näitä Suomen salaliittojuttu, mutta niihin kaikki liittyy jollain tavalla kuolemaan, niin se on sen takia vähän semmoinen. No niin. Toisaalta pakko sanoa siis hassuista sattumista se, että maailmalla tapahtuu niin paljon koko ajan, että se olisi paljon oudompaa, jos jokainen päivä olisi jotenkin tavallinen. Ja semmoisia todella käytännössä niin kuin jos koittaa laskea sitä matemaattisesti sitä todennäköisyyttä, että joku asia tapahtuu, niin se on niin kuin käytännössä mahdoton. Niin tollaisia on, niin siis kun asioita tapahtuu niin paljon, niin sitten se muuttuu paljon todennäköisemmäksi, että outoja sattumia tapahtuu, että ei tapahtuisi. Toi on totta. Mutta on vielä yksi salaliitto mieleen, tämäkin on aika hullu salaliitto, että ydinaseet ei oikeasti ole olemassa. Hmm. Tällainenkin salaliitto, että se Japanin juttu oli vaikka carpet bombing tai jotain, mä en tiedä. Ja siitäkin on omat salaliittoteoria, säteilystä myös ja muuta. Siis totta kai säteily voi todistaa muuta, mutta se liittyy jotenkin erilaiseen säteilyyn, mä muistan. Mutta sekin on mielenkiintoista miettiä, jos ei olisikaan ydinaseita, että kaikki olisi vaan pelottelu, että sellaista ei oikeasti olisi. Niin sekin on aika mielenkiintoinen teoria, mutta kyllä mä sen kannalla,
En mä tiedä itse asiassa. Joo, mutta joo, ihan mielenkiintoisia teorioita. Kun ei, niin, ei mä tiedä. Ydinaseet on tosi hedelmällinen paikka kaikille teorioille sen niin, takia, Kun toivoisi, että ei olisi olemassa ydinaseita, tiedätkö mitä meinaa? Joo, ja sitten kun ne rikkoo sen peliteorian sodankäynnistä ja maailmanpolitiikasta ja valtioiden välisestä yhteydestä niin kuin tosi monella tavalla. Koska mä tiedän kuitenkin itse iranilaisena, että Iranihan on tekemässä, valmistamassa uraanista ydinasetta. Ja selvästi Israel ylittää kaikkensa, niin kuin, että ne ei pystyisi tähän Mossadia, mutta senhän on tappanut tiedemiehiä Iranissakin. Että tämä on selvästi ihan niin kuin oikea keissi, että tällaisia ollaan niin kuin kyhämässä, tällaisia ydinaseita. Niin ja kyllä varmaan vähintään, vaikka ei olisi olemassa ydinaseita, niin olisi hyvin vaikea nähdä, mitä olisi tämmöisiä niin kuin vaikka likaisia pommeja tai muita kemiallisia aseita, jolla se vahinko, mitä se voi aiheuttaa siviiliväestölle, olisi aika vastaavaa. Toi on totta. Ja vielä yksi salaliitto tuli myös kloonaussalaliittoa aika paljon myös. Että näitähän laboratoriossa on paljon, ollaan tehty hybridejä ja kloonauksia ja ihmiskloonaus on aika helppoa tehdä. Ja se, mikä se ensimmäinen lammaskloonaus vuosikymmeniä sitten, niin sehän ei ollut yhtään, se oli jo tehty aikaisemmin. On sellaisia salaisia laboratorioita, missä on tehty vaikka kaiken maailman kloonausjuttuja. Ja sitten tuossa salaliittoteoria, että moni leffa, Hollywood-leffa, niissä on pilotettu totuuksia. Että moni juttu oikeasti niin kuin, se on niin kuin laittu totutta fiktion alle, niin kuin myös näissä kloonausleffoistakin ja muistakin. Että näinkin onhan mielenkiintoinen, näissä voi mennä tosi syvälle näissä jutuissa. Mutta se kloonausteknologia on ainakin ollut jo pitkään ja se on niinku helppo tehdä, niin mä en näe mitenkään, miksei voisi tehdä mitään mutantteja tai mitään ihmisklonejakin, jos muitakin eläimiä ollaan kloonattu onnistuneesti. Et toinkin on mielenkiintoisia teorioita kanssa. No niin, ja näihin voi päästä syvemmälle. Oliko se sunnuntaisi aina? Vai useammin, kun tulee levelle podcast? No sunnuntaisin meillä on aina enemmän poliittisia jaksoja, mutta aina välillä tulee sitten salaliittoja juttuja siihen kentälle. Sieltä voi sitten kuunnella lisää, jos kiinnostaa nämä jutut. Ja mä haluan vielä kannustaa ihmisiä tähän loppuun, että tutkikaa itse asioita. Tiedätkö, ei mullakaan kaikki juttuja täydellisesti ja täydellä artikulaatiolla sanota tässä, mutta tutkikaa oikeasti itse myös asioita ennen kuin lyttäätte mitään. Sen takia mä nykään varovaisempi omien mielipiteiden kanssa ja omien uskomusten kanssa. Ja välillä voi olla vaikeaa sanoa täydellä varmuudella asioita. Ja vaikka välillä onkin intohimoinen jostain asiasta, saattaa ehkä intohimoisesti puolustaa vaikka yhtäkkiä Venäjää tai jotain liitteitä maata, mutta fakta on se, että mä pidän oikeasti kaikki jutut auki. Mä en oikeasti tiedä. Se on myös tärkeää koko ajan muistaa. Ei mulla muuta. Aina kannattaa olla tilaa totuudelle ja oppimiselle. Just toi, joo. Katsotaan, että osaisi artikuloida se paremmin. Kiitos. Mutta hei, Milan, kiitos todella paljon. Kiitos paljon. Joo, kiitos munkin puolesta. Kiitos.